Hyvää vappua kaikille RTV:n kuuntelijoille. Ja tänään vappupäivän illassa meillä on elämän tutkija, mielenmallintaja Klaus Rahikainen Karkkusta ja toivotamme hänet tervetulleeksi tähän ohjelmaan. Tervetuloa, Klasu. Kiitoksia, Timo. Ihan hauskaa olla tämmöisessä nettivappujuhlassa täällä ihan erityisesti. Enonkoski Karkku-akselilla tämä tapahtuu nyt sitten aika tiukasti. Kyllä vain, kyllä vain. Miten sinun vappusi on mennyt? Olet ilmeisesti tyttären kanssa kotipuolessa. Me ollaan kotona ja me ollaan yhdessä siivottu meidän talo tänään vapun kunniaksi. Ja se oli oikein musta aika hauska toimi. Ja sitten toi tytär on, se on innostunut tekemään tämmöisiä hapan taikina leipiä, vehnähapan taikinaa, ja se on niin kuin, se on niin taiteellista ja hienoa, että ei uskoiskaan. Siellä on yhdet leivät tässä vielä illalla paistetaan, ja täällä tapahtuu, tämä on tämmöistä luovaa toimintaa täällä Karkun kylässä. Kyllä, kyllä. Onko ne näitä tippaleipiä? Ei joo, eikä mitään tämmöisiä kunnon leipää, sellaista. Mä en ole koskaan nähnyt kenenkään tekevän niin. Sitä niin kuin ensin tehdään viikko, luodaan tällaista vehnähapantaikinaa, jota syötetään ja hoidetaan. Ja sen nimi on Daniella, sillä on oikein nimi. Ja sitten sillä hapatetaan taikinaa, jota sitten käännellään ja nostetaan ja väännetään ja hoidetaan. Siis se on pitkällinen prosessi, mutta tulee tosi hyvä leipä. Siis se on mulle ihan uusi juttu. Mä tiedän, että tehdään vehnähapaleipää, mutta en ole itse koskaan tehnyt, vaikka onkin leiponut ja jopa ollut leipomossakin töissä joskus. Kyllä, kyllä. No, ajattelin sitä tippaleipää lähinnä sillä ajatuksella, kun tiedän, että sulla on tutustumista tähän suomenruotsalaiseen kulttuurikieluun, ja eikö se taida olla siellä vähän enemmän niin kuin vallalla tämä tippaleipäjuttu? En mä tiedä. Mä oon vähän semmoinen, oon mä ollut sit missä kulttuurissa tahansa, niin mä en oikeastaan mihinkään kulttuuriin kuulunut. Mä oon vähän tämmöinen ulkopuolinen hämmästelijä ollut luonnoltaan ihan ikäni. Että olin mä 20 vuotta, olin siinä ruotsinkielisessä maailmassa, ensin tuossa eteläisessä Suomessa ja sitten 15 vuotta Ahvenanmaalla. Kyllä vain. Josta mä sitten 3 vuotta sitten muutin tänne Karkuun. Sä oot Klaus pitkällinen kirjailija, sä olet kirjoittanut yli 20 teosta, mikä se lukumäärä tänä päivänä on? Onko nyt 13 on julkaistu mun omia kirjoja 3 eri kielellä ja sitten on 2 tärkeää käsikirjoitusta on niin kuin ihan tässä valmiina ja tulollaan varmaan tämän vuoden aikana, joko nyt keväällä tai sitten syksyllä on vielä vähän niin kuin homma auki, mutta et sillä 15 kirjaa on sitten julkaistu tämän vuoden jälkeen. Sinulla on aihepiirinä hyvin tämmöisiä abstrakteja ja henkisiä ja toisaalta tällaisia niin kuin maanläheisestikin katsottuna niin kuin henkisiä kirjoja, niin mikä on saanut tähän kirjalliseen puoleen näin miehen innostumaan? Siis se on ollut ihan väistämätön, en mä sillä mitään voi. Se on niin kuin mun isä oli kirjailija, runoilija, joka pohti näitä ihan samoja juttuja niin kuin kun mä synnyin 58, niin isä julkaisi 2 ekaa kirjansa ja löi niin kuin läpi suomalaiseen kirjallisuuteen tämmöisenä omanlaisena pohtijana edellistä sukupolvea, mutta sillä oli ihan samoja teemoja siellä paljon, mä tunnistan niitä. Ja sitten kun mä aloitin vuonna 88, niin silloin taas samana vuonna syntyi yksi mun pojista. Ja siinäkin oli semmoinen ihmeellinen koplaus, se on vaan luomisen työtä, jota mun on täytynyt tehdä, koska ei se ole se kirjoittaminen sinällään se asia, vaan asia on niin kuin saada selville, että mistä ihmeessä tästä ihmisen elämässä on kyse. Niin kuin käydä kaikkien näiden varjojen ja pelkojen ja haamujen ja kuvitelmien läpi siihen, mikä on ihan totta. Ja kuka mä oon ja kuka sä olet, Timo, ja keitä ovat nämä kuulijat tässä. Se on ollut niin kuin ihan semmoisesta 15-vuotisesta pojasta, niin on ollut mun
kuin semmoinen, sitä mä haluan. En mä tiedä aina, miten se tapahtuu, mutta ja kirjoittaminen on sitten taas semmoinen ihan niin kuin syntymässä saatu lahja ja väline, jolla sitä tutkimusta tehdään. Kyllä. Oliko näin, että tämä sun kirjallinen ala ja kirjallinen puoli niin alkoi jostain muusta kuin henkisestä kirjallisuudesta? Miten se sulla alkoi? Siis kyllä se oli niin kuin, no sillä lailla vois sanoa, että mä opiskelin Helsingissä historiaa aikana 80-luvun alkupuolella. Ja mun gradun nimi oli Ihmisen elämä ja historia. joka itse asiassa, kun mä katsoin sitä, niin se gradu oli jo niin kuin tätä samaa tutkimusta, mitä mä sitten jatkoin. Ja se mun eka kirja, jolla mä ihan oikeasti löin läpi silloin 88, niin sen nimi oli Ajatuksen hatara maailma. Okei. Okay. Ja se oli tässä samassa lajissa, mutta siinä oli semmoinen, mä asuin silloin Lapinlahdella tuolla Savossa, Pohjois-Savossa, ja mulla oli tuolla Savon Sanomissa kolumni, sunnuntai-kolumni, jossa mä sain kirjoittaa ihan mitä mä lystäsin, ja mä niin kuin kirjoitin semmoisia erikoisia juttuja, joissa oli otsikkona vaikka äiti tai työ tai raha tai mitä tahansa tämmöisiä perusasioita elämästä, ja mä niin kuin halusin mennä siitä kulissista läpi ja katsoa, että mitä siellä oikeasti on. Ja niistä sitten syntyi tämä ensimmäinen kirja, Ajatuksen hatara maailma. Et se oli itse asiassa niitä Savon Sanomissa julkaistuja sunnuntai-kolumneja, lähes kaikki ne siinä. Ja aakkosjärjestyksessä vielä. Mutta se, mikä oli erityistä silloin, oli se, että silloin mä mahduin vielä tähän valtavirtaan, niin kuin Hesarit kirjoitti ja Suomen Kuvalehdet ja muut kirjoitti niin kuin siinä alussa, että nykyäänhän mä oon tämmöinen vaihtoehtohörhö tälle niin kuin mainstreamille. Mutta silloin mä olin vielä niin kuin ne ensimmäiset vuodet, mä niin kuin mahduin siihen maailmaan. Mikä saa sut mahtumaan siihen maailmaan? Mitenhän se oli? Se oli vielä, se ei sillä lailla haastanut niin syvästi, mitä mä kirjoitin, että se oli sitä matkaa ja haasto, mutta kuitenkin pysy niin kuin, ei ollut niin selkeästi tällaista hengenpaloa, vaikka siinä joku palo oli, että se vaan niin kuin sopi siihen ja mikähän siinä sitten olisi ollut. Voi olla, että mä olisin voinut siellä jopa pysyä pitempäänkin, mutta mä itse sitten venkosin siinä, kun mä, tai jotenkin koin, että se mitä mä kirjoitin ja se mitä mä elin, niin ne ei niin kuin synkannut. Mulla oli semmoinen huima ajatus, että hei, ihmisen elämä ja ihmisen teot voisi olla niin kuin yksimittaisia. Että mä niin kuin sanoisin jotain ja sitten tekisin jotain muuta. Ja mä huomasin, että mä olin niin kuin itse tietyllä tapaa falski, en tarkoituksella, mutta mulla oli jotain varjoja, jotain pelkoja tai alitajuisia kuvioita, jotka niin kuin sai mut kompuroimaan yhdellä tasolla, vaikka mä sitten näin jotain kaunista ja halusin välittää jotain kaunista ja viisasta muille. Mut se sai mut tavallaan sitten vetäytymään julkisuudesta tuossa 90-luvun alkupuolella ja sitä kautta siitä se lähti sitten tavallaan mennä ihan toiseen kieleen, vielä enemmän piiloon, mennä niin kuin ruotsiksi tekemään. Ja mä kirjoitin pari kirjaa ruotsiksikin tosiaan, mutta kuitenkin siinä maailmassa vielä vähemmin tämmöistä henkistä pohdintaa, niin kuin, ei se kuulu siihen maailmaan niin paljon ollenkaan. Ajatuksen niin hatara maailma oli tosiaan tämä sun esikoiskirja, joka sitten löi myöskin lävitten, niin kuin, kuten sanoit, niin kyllä. Mitä tämä ajatuksen hatara maailma tuohon aikaan tuolle mielenmallintaja Krahikaiselle niin kuin tarkoitti? Millä tavalla ajatuksen maailma näyttäytyi sinulle hatarana ja miksi se ei vastannut niihin odotuksiin ja ajatuksiin, mitä sä olit sille ajatukselle laittanut? Mä, niin kuin sanotaan, että jos mä nyt kirjoittaisin, niin mä en käyttäisi tota samaa otsikkoa enää, koska mä näen, että se ajatus on niin kuin, se on se,
Tai sanotaan niin, että silloin mä lähdin niin kuin sitä ihmisen ajatuksen hataraa maailmaa, mä lähdin niin kuin näyttämään, että hei, tämä kun te puhutte jostain tästä kauniista, niin se ei ole totta, ja tämä eikä tämä eikä tämä. Mä lähdin niin kuin sitä paljastamaan, sitä mikä on hataraa, mikä tavallaan sitä yhteistä ja yleistä valhetta, johon me ollaan vaan totuttu ja jota me vaan niin kuin toistetaan. Ja ei oikeastaan itse edes mietitä, me vaan tehdään niin kuin on aina sanottu ja tehty ja mitä asiantuntijat sanoo. Niin sitähän mä lähdin, niin kuin, siitä mä lähdin liikkeelle. Ja tavallaan kyllä mä olen sinne ihan samassa niin kuin mä oon joskus sanonut, mä oon tämmöinen yhden asian mies. Että ei mulla mitään muuta asiaa kuin tämä ihmisen arvotuksen ratkaiseminen ja ihmisen pelkojen kohtaaminen ja se, mikä meissä on niin kuin todella yhteistä. Mennä kaiken tämän yksilöllisen erheen läpi siihen, mikä meissä on todella yhteistä. Tavoittaa se elämä itse meissä. Niin se on aina ollut mun niin kuin se aavistus, että se on siellä. Ja sitten on rypenyt, niin kuin mä kutsun itseäni välillä samavikarahikaiseksi, niin on sitten rypenyt kaikkia mahdollisia inhimillisiä vikoja ja vaivoja tässä matkalla, koska ne on ollut alitajuisia pelkoja ja juttuja, joita mä en ole niin kuin osannut nähdä. Ja vasta toistamisen ja edelleen toistamisen kautta ne on tullut näkyviksi, sitten mä oon voinut niin kuin luopua ja jättää niitä vaivoja ja tulla vaan puhtaammin siihen, niin kuin, olla puhtaammin yhtä sen elämän itsensä kanssa, sekä sanoissa että teoissa että kirjoituksissa. Tässä kun tiedän nyt jonkun verran tätä sinun historiaasi myöskin ja olet sitä itsekin julkisesti RTVllä tuonut esille tätä etsikkoaikaa esimerkiksi Krishnamurtin oppeihin ja muihin, niin oliko nämä Krishnamurtin oppien etsimiset ennen tätä ajatuksen hataraa maailmaa? Joo, siis Krishnamurtihan oli semmoinen, niin kuin jos ajattelee sellaista mua lukioaikana, niin mulla oli semmoinen hirmuinen palo, niin kuin nuorella miehellä pitää ollakin ja naisella. Ja mä halusin niin kuin tietää ja ymmärtää. Ja silloin, se oli ylioppilasvuonna, niin mä satuin löytämään mun vanhempien kirjahyllystä kaksi Krishnamurtin kirjaa. Kumpikin niistä vanhemmista oli saanut kirjan. Siinä oli omistuskirjoitukset ja kumpikaan ei ollut koskaan niitä lukenut, ne oli selvästi lukemattomia, mutta mulla ne kolahti silloin tosi kovasti, koska Krishnamurti niin kun tuntui sanovan sen, mitä mä itsekin sisässäni kannoin. Ja lähdin sitten, oli useamman vuoden niin kun siinä, kävin häntä kuuntelemassa Sveitsissä ja Englannissa ja tapasin ihmisiä hänen ympärillään ja se oli iso juttu ja iso unelma tavallaan, niin kun unelmoin siitä, että mä pystyisin tekemään töitä siinä Krishnamurtin maailmassa ja yhdessä hänen kanssaan ja niissä kuvioissa, mutta se sitten aikanaan ei toteutunut ja sitten täytyy tehdä muuta. Ja, tai oli oikeastaan onni, että joutui niin kun luomaan oman elämänsä eikä seuraamaan jotakin. Tuliko tämä ajatuksen hatara maailma jollain tavalla peruja sitten tästä Krishnamurti-kokemuksesta jollain tasolla myöskin pettymyksenä siinä, mitä se ajatus ja se tavallaan näiden abstraktiasioiden kanssa eläminen ja kokeminen niin toi, niin oliko se jollain tavalla niin kuin pettymyksen purkamista? Ei ollut. Musta se oli aika, se oli niin kuin, sillä lailla siinä oli semmoinen, niin kuin me ihmiset tehdään, että kun me mennään yhteen ääreen, me ollaan tämmöisessä keinussa, vastakohtien keinussa. Että kun mä painoin niin kuin täysillä sinne henkisen elämän unelmiin ja muihin, ja sitten kun ne ei toteutunut, niin sitten mä lähdinkin sitten maallisen elämän unelmiin, eli se keinu lähti vastakohtaan se, ja mä muutin maalle just sinne Lappiin lähelle, sinne Savoon ja ostin pienen maatilan mun ensimmäisen vaimon kanssa ja halusin pienviljelijäksi ja muuta. Ja se oli niin kuin se, joka tavallaan lähti siitä Krishnamurtista semmoisena vastakohtana, mutta sitten
muistan vielä siellä jossain siellä mökissä tai pikkutalossa, kun sitä vähän laajennettiin sitten, niin mä muistan, mä jossain vaiheessa mä poltin kaikki Krishnamurtin kirjat. Mä ajattelin, että hitto, mä en siihen suuntaan enää katokkaan, että mulla on ihan oma juttu. Ja siitä sitten itse asiassa alkoi se mun oma kirjailijan ura, että mä rupesin niin kuin, en mene jonkun kautta, vaan niin kuin tunnistamaan se, mitä elämä, niin kuin mä nykyään sitä kutsun, mitä elämä itse haluaa mun kautta kertoa. Niin kyllä mä sitä osasin silloinkin omalla laillani välittää. Ja jotain niin kuin sitä arkisen maailman ylittävää viisautta mä pystyin niin kuin välittämään ja tavoittamaan. Et se on vaan mun lahja tämän kirjoittamisen kanssa, en mä sillä mitään voi. Aika radikaalia polttaa kaikki Krishnamurtin kirjat tietyllä tavalla. Jaa. No nykyään mulla on muutama, jossa on tullut näppi, niin mulla on pari Krishnamurtin kirjaa hyllyssä, mutta en mä niitä lue, enkä mä niin kuin, en koe, vaikka mä oon kaikenlaista, niin kuin se tässäkin näkyy tässä takana, niin mulla on kirjoja kotona ja mä oon niitä paljon lukenut, mutta se on niin kuin se, ei, mä en ole mikään kirjan oppinut sittenkään. Mä oon niin kuin se mitä mä opiskelen, niin on se elämä itse ja jotkut kirjat sitä heijastaa ja jotkut kirjat taas sitten näin. Ja ne voi olla mitä ihmeellisimpiä kirjoja, jotka soi kauniisti, jossa on se elämän ihme jotenkin kudottuna siihen. Ja mulla on joku herkkyys siihen. Siksi mä oon sitten toiminut tämmöisenä kirjakätilönä ja auttanut muita ihmisiä niin kuin luomaan kirjoja ja löytämään niihin semmoisia hyviä järjestyksiä ja muuta. Joo, sen olet tosiaan tehnyt, että nämä molemmat kirjat, mitä mä oon tehnyt, niin on Klaus Rahikaisen toimittamia ja tarkastamia siellä, että hän on tehnyt tosi hyvää työtä tuolla saralla kyllä, että nyt kun vielä lyhykäisesti tähän Krishnamurtiin liittyen, niin mitkä on ne asiat, joita nyt jälkeenpäin katsottuna voit sanoa, että siitä Krishnamurtin niin kuin seuraamista jäi näppiin tavallaan semmoista henkistä pääomaa? Ties mitä, Timo? Menisikö koko loppuohjelma vai? Ei, kun kato. Siis eihän täällä on hauska sana tämä henkinen pääoma. Kun mä toisaalta ymmärrän, että me ollaan aika paljon päissämme, just siksi kun me ei tunnisteta sitä henkeä, joka meitä hengittää, sitä elämää itseään. Ja niin kuin se tärkein matka tässä, mitä mä olen tehnyt, oikeastaan se ainoa matka, mitä mä olen tehnyt, on tavallaan niin kuin unohtaa se, minkä päässään tietää. Koska se on kaikki vanhaa ja se on kaikki niin kuin, tavallaan se valhetta sen takia, että ne on vanhoja kuvia. Ja se elämä, johon me, niin kuin, munkin kaipaus on koko ajan ollut siihen yhteyteen, niin se on sanatonta. Ja se on vaan läsnä tässä ajattomuudessa, just tässä hetkessä, missä me nyt sun kanssa jaetaan, niin tässä se elämä on. Se sykittää sun sydäntä siellä ja se sykittää mun sydäntä tässä ja näiden muutaman 7 miljardin muunkin ihmisen sydäntä ja kaikkien elukoidenkin sydäntä. Joku ihme sykittää koko aika. Ja se ei ole kirjoista oppiaan saanut, vaan se on joku hiton paljon isompi kuin se, mitä niin kuin me koskaan kirjoilla ja mielellämme voidaan saada kiinni. Se on niin kuin, tämä matka on tavallaan niin kuin sen kirjanoppineisuuden purkamista. Kaiken sen vanhan purkamista niin, että mä jään ihan paljaaksi ja viattomaksi ja puhtaaksi niin kuin tähän elämän syliin, missä mä oon aina ollut, niin kuin sinäkin, Timo, ja kaikki me. Et ei, se on se, mitä me kaikki kaivataan. Et me huomataan, että me ollaan jo rakastettuja ja me ollaan niin kuin siunattuja ja ikuisia olentoja, joilla todellakaan ei ole mitään häntää, vaikka mikä korona tai joku muu meitä mukaan uhkaisi, niin sillä mikä me todella ollaan, niin sillä ei koskaan ole niin kuin, muuta kuin kuviteltu hätää.
Ja Nyt tässä niiden kohtaa varmaan. kuvitelmien kohtaaminen on niin kuin se ihmisen homma tässä, se niin Tässä sanottu kohtaa nyt on henkinen homma. varmaan Klaus tarkennusta niin kuin siitä, että sun ajattelumaailmassa on tavallaan niin kuin persoonallisen minän takana olemassa tämmöinen todellinen korkeampi minä, vai miten sä tämän niin kuin jäsennät? Siis on niin kuin sillä lailla, että niin kuin kaikki se, mitä mä muistan ja mitä tietoa mulla on ja muuta, niin se on kaikki vanhaa. Se on kaikki, mä oon kerännyt sitä tässä matkalla ja ehkä edellisistä elämistä ja kaikki. Ja se on niin kuin vanhan tiedon, sillä se voi olla käyttökelpoista, mutta se ei ole, niin kuin, se ei ole minä. Ne muistot ei ole minä. Meidän erehdys tulee siitä, että me luullaan olevamme muistomme. Meillä on traumaattisia muistoja ja ihania muistoja. Ja kumpiakin me niin kuin märehditään tavallaan, sekä traumoja että ihania juttuja. Ja samalla mennään koko ajan ohi siitä ihmeellisestä ihanuudesta, jossa me koko ajan ollaan niin kuin läsnä ja elossa. Ja meillä on semmoinen inhimillisen ylimielisyyden niin kuin kuvitelma, että minä voin hallita elämää. Ja se on niin kuin, se näkyy myös yksilöinä ja se näkyy tässä koko maailmassa, että se hallitsemisen niin kuin pakottava tarve, että täytyy saada asiat muottiin ja ihmiset muottiin ja muita. Ja mikä meidät vapauttaa tai mikä on se ainoa helpotus tähän kaikkeen, on se, mistä mä tässä ihan pari viikkoa sitten kirjoitin semmoisen. Istuin tuossa aamulla oli ensimmäinen tämmöinen keväinen lämmin päivä ja istuin tuossa keinussa tuossa ulkona ja sitten vaan tajusin, että ei ole mitään hätää. On vaan niin kuin, oli vaan semmoinen täys rauha ja helpotus ja semmoinen, että mun ei tarvii, mä en pysty, mä olen niin kuin, mun pyrkimykseni on aina rajallista ja vajavaista. Ja sitten nousi tämmöiset vanhat sanat, jotka olet säkin kuullut moneen kertaan, että tapahtukoon sinun tahtosi. Ja se ei ollut, että tapahtukoon Timon tahto tai jonkun muun tahto niin kuin mun eteen tai jonkun, vaan että sen elämän tahto, sen jonkun, mä tiedän, että se on tässä, en mä tunnen, että se on tässä. Ja se niin kuin sen palveluksessa me ollaan kaikki parhaimmillaan. Ja silloin me ollaan jopa kaikki saman niin kuin elävän ja elämän palveluksessa, joka on niin kuin se meidän todellinen luontomme ja olemuksemme. Eli tavallaan tämmöistä elämän virran ilmentämistä kukin tahollaan. Niin, ja elämä on niin kuin mun kokemukseni siitä, että silloin kun mä olen sen elämän kanssa, niin kuin on monta sellaista tilannetta, jossa mä olen ollut jossain ahdistuksessa tai pelossa, ja jota meidän ihmiset kaikki kannetaan, ja ne on meidän alitajunnan niin kuin piiloissa, ja joku sen laukaisee. Ja kun mä olen sen kohdannut, kun mä olen niin kuin uskaltanut katsoa sitä lohikäärmettä silmästä silmään, niin se on hetken päästä, jos mä en ole niin kuin reagoinut siihen, vaan mä oon ollut läsnä sille. Niin se on sulanut pois ja sen tilalle nousee semmoinen ilo, joka ei ole saavuttamisen ilo, vaan se on, niin kuin, se on sen elämän niin kuin ykseyden ilo, sen yhteyden ilo, että mä olen yhtä sen elämän kanssa, joka mun sydäntäkin sykittää. Ja mä oon ihan varma, että jos se tämän sama vika rahikaisenkin kautta tulee ja toimii, niin se täytyy olla se sama juttu, jota me kaikki kaivataan niin kuin tykönämme. Me ollaan vaan erehdytty hakemaan sitä iloa toisilta ihmisiltä, toisilta systeemeiltä, meiltä, tältä maailmalta ja ostamisesta ja mistä tahansa muusta kuin siitä elämästä, joka on aina läsnä meissä, joka on aina olemassa tässä vierellä ja sisällä ja kantamassa meitä. Niin, eikö tässä oikeastaan toisaalta puhuta niin kuin siitä, että uudenlaisesta tavasta identifioida itseään, että kun me ollaan
näiden omien pelkojen ja ajatuskieppujen kanssa niin ja traumojemme kanssa, niin identifioineet itseemme tavallaan tämmöisen persoonallisen minän ja oman kokemusmaailman kautta, niin tavallaan siitä vapautumista tällaiseen, niin kuin tavallaan sä käytät tätä elämän itsensä niin kuin terminä tässä sitä, niin kuin, että onko tämä niin kuin tavallaan semmoista identifiointia itse, elämään itsensä, eikä kyllä, niinkään joo, siihen persoonalliseen kyllä, puoleen. Koska sun tai mun persona, ne muistot, niin ne on niin kuin tavallaan tunnettuja. Osin tunnettuja, osin ei, koska siellä on se alitajunnan rakenteet, joissa on myös mun piirteitä, ja ne, mä oon ne tunkenut, varsinkin ne vaikeimmat pelot. Mut mä oon kokenut omassa elämässäni, että kaikki ne on katsottavissa. Ja kaikki ne on vaan muistoja. Niin kuin, musta se on aika huimaa, että me niin kuin elävät niin kuin elämän ihmeen edustajat tässä, niin me pelästyttään omia muistojamme ja antaudutaan niille ja tosiaan luullaan olevamme ne ja taistellaan, mä taistelen mun muistojen puolesta ja sä taistelet sun muistojen puolesta ja sitten me tapellaan, kun kumman muistot on parempia ja kumman ideologia tai uskonto tai henkinen näkemys joku on parempi sitten ja sitten me tapellaan ja ollaan konfliktissa sen kanssa. Älyllistä kukkotappelua. No näin on joskus semmoista sattunut varmaan sullekin. Niin, eiköhän niin, sitä meillä kaikilla. Niin, sä oot siinä, kun sä kysyt sitä, että sen mä näen, että meillä on niin kuin kaksi mahdollista identiteettiä. Joko se on ne mun muistot, eli kaikkea sitä vanhaa kamaa, jota mun mieleen on jäänyt, tai sitten se elämän ikuinen nykyhetki. Se on pelottava se nykyhetki, kun siellä ei ole mitään. Se on niin kuin tavallaan tyhjyys, mutta se on elämää täynnä. Ja siksi me mieluummin sittenkin ollaan helposti niin kuin ne pelokkaat muistomme ja taistellaan niiden vuoksi ja kärsitään niiden vuoksi. Mutta mä näen, että se ainoa ratkaisu, joka nythän se on tässä, kun korona on tässä ollut meitä niin kuin tavallaan tiivistämässä sitä ja tuomassa näitä alitajuisia pelkoja pintaan, niin se pelkojen kohtaaminen on se ainoa tie johonkin uuteen. Sitten ei koskaan löydy tasapainoa siitä, että me taistellaan ja haetaan jotain kompromissia näiden mun pelkojen ja sun pelkojen kanssa, vaan juttu on siinä, että minä kohtaan mun pelkoni ja huomaan, että ei ollutkaan mitään pelättävää. Sitten mä voin olla sun kanssa tekemisissä niin kuin vähän toisesta energiasta, kun mä en enää itse kanna niin kuin omaa pelkoani. Ja mä voin niin kuin ehkä haastaa sutkin, katsoa sun pelkoja, mutta se on ihan sama, mitä sä teet, kun mun tavallaan iloni tai rakkauteni ei ole siitä riippuvainen, että sinä tai joku mun lapsi tai vaimo tai muu ystävä tai lähimmäinen, että se tekisi jotain. Se ei ole enää niin kuin, mun onneni ei silloin riippuvainen siitä, että joku tekee jotakin tai on tekemättä jotain, vaan mun onni on siinä, että mä olen yhteydessä siihen elämään, josta mä en mihinkään eroon koskaan ole päässytkään. Niin, mutta se on aika jos mä nätti paikka. Ajattelen tavallaan näitä tällaisia asioita, jotka liittyy tähän niin kuin fyysisen maailman ja maallisen maailman menoon, niin täällähän on tällä hetkellä tosiaan, kuten sanoin, tämä korona ja tällainen, mutta se korona ei määrittele meitä eikä identifioi meitä. Meidän persoonallisuutta se saattaa hieman niin kuin identifioida, mutta se, että mihin me tartumme? Tartummeko me itse tavallaan siihen, että identifioimmeko me itsemme siihen persoonalliseen puoleen, jossa nämä kaikki pelot ja muut on, vai identifioidaanko, no sä sanot, käytät sitä elämää itse ja mä käytän tavallaan sitä korkeampaa tietoisuus niin kuin, nimitystä ja Sylvia Salo käyttää, niin sitten taas toisaalta tätä embody your soul, eli sieluun kiinnittymistä. Eli tavallaan tämä on niinku tässä semmoinen oikeastaan tämmöinen ydin molemmissa, kaikkien niinku tässä ajattelumaailmassa, että identifioimmeko me itsemme niihin pelkoihin, jotka liittyy tähän persoonallisen minän haasteisiin ja ongelmiin ja kokemuksiin, mitä koetaan tässä, vai identifioidaanko me itsemme johonkin korkeampaan, joka on kaiken tämän yläpuolella. Joo, mutta siinä on semmoinen, tämä pelokas
minä Rahikainen tai Tahvainen tai Salo tai kuka vaan, niin se saattaa olla sillä aika ovela, että se niin kuin tajuu tuon verran ja sitten se voi keksiä, että joo, mutta jos minä niin kuin, sitten se voi niin kuin itse kehittää sen korkeamman minänsä, joka kuitenkin on niin kuin siitä niin kuin hänen hallussaan tavallaan ja hän niin kuin sillä pystyy sillä me ollaan tosi taitavia huijaamaan itseämme ja niin kuin kehittää tämmöisiä niin kuin näennäisratkaisuja, kun En mä usko, alan. että niin Tahvanainen tai Salo tai kukaan muukaan niin ajattelee, että me ollaan niin kuin hallitaan tätä korkeampaa, vaan se virtaa meidän kauttamme samalla tavalla kuin sinä käytät tätä elämää itse virtaa meidän kauttamme. Joo, no sitä mä just olin sanomassa, että se ei niin kuin, se on tavallaan antautumista, ei, että se ei ole se niin kuin tapahtukoon sinun tahtosi, se on isompi tahto kuin Rahikaisen tahto. Rahikaisen tahto riittää tohon saakka, ja sitten Rahikaisen täytyy huomata, että hitto, mulle ei niin kuin enää, mulle ei vaan niin kuin pelit, mulle ei ole niin kuin kapasiteettia tähän, tämä on joku isompi juttu, ja sen isomman täytyy saada johtaa mua, että mä niin kuin, tämä rypeminen tämän Rahikaisen johdolla riittää. Että se on niin kuin aika radikaali homma siinä jossain ääripaikassa. Ja kyllähän tässä, niin kuin jos ajatellaan sitä, että jos me ajateltaisiin näin, että me hallitsemme korkeampaa tietoisuuttamme tai elämää itsessä meissä ja niin edelleen, niin sehän olisi ekopuhetta. Se olisi sitä meidän tahtominän puhetta, että minä tahdon hallita ja kontrolloida tätä. Se on juuri sitä, mitä ei niin kuin todellisuudessa voi tapahtua, koska me olemme niin kuin vain astioita, jota se Joo. korkeampi käyttää, on se missä muodossa tahansa. Se on totta. Ja sitten kun ajattelee tätä meidän tätä fyysistä elämää, kun me ollaan tänne kerran synnytty, niin sitten me ihan varmasti täältä kuollaan pois. Ja se on niin kuin se tavallaan suurin hallitsemattomuus, joka niin kuin se on väistämätön tosiasia, että minä tulen kuolemaan jonain päivänä. En nyt ehkä ihan just nyt, mulla ei vielä ole sillä lailla tarvis, mutta kuitenkin siitä ei pääse niin kuin yli. Ja mä näen paljolti, kun tämä meidän elämä menee tietynlaiseksi semmoiseksi pelokkaaksi surkeudeksi, koska me ei ole sitä kuoleman todellisuutta kohdattu, niin meidän elämästäkin tulee niin kuin sellaista kuoleman pelon alla tapahtuvaa väistämistä. Ja ihan oikeasti, kuolemakin on ihan hyvä tyyppi, eikä sillä ole mitään, niin kuin, tavallaan sinäkään ei ole mitään pelättävää. Ja siinä on pelättävää vain sille, joka kuvittelee olevansa tämmöinen kertakäyttöinen ihmiskeho, mutta sille hengelle siinä ei ole mitään pelättävää. Ja se on se opinkappale, joka kuolemalla on meille niin kuin välitettävänä, jos me halutaan sitä ottaa niin kuin sekin syliimme ja niin kuin tunnistaa se ja nähdä se ja kuulla se viesti. Kyllä. Nyt ollaan päästy Klasun kanssa tällaiseen hyvään alkuvauhtiin ja tässä kohtaa me otetaan ensimmäinen kappale Klasun toivomuslistasta ja nyt ei lähdetäkään siitä ensimmäisestä ajatuksesta, vaan lähdetään tästä Rolling Stonesin kappaleesta Living in a Ghost Town. Mitäs tämä sinulle merkitsee? Tämä on oikein ajankohtainen, niin kuin tietyllä tapaa voisi ajatella, mutta mitä tämä sinulle merkitsee, tämä kappale? No, tämä on sillä lailla hauska juttu. Mä oon ihan jostain 50 vuotta varmaan niin kuin kuunnellut Rolling Stonesia vähän vaihdelle. Se on ollut semmoinen tietty tämmöinen, just tämän I can't get no satisfaction, tämän ekorahikaisen niin kuin sellainen taustalaulu. Ja nyt tässä niin kuin muutama vuoden, niin en ole kauheasti jaksanut. Että mä huomasin, että se tosiaan siellä on se ihmisen epätoivon viestit on siellä enimmälti, mutta tämä on heidän ihan uusin, varmaan ainoa kappale 15 vuoteen, mikä on niin kuin uusi kappale. Ja tämä on nyt just julkaistu tämän koronakriisin aikana. Ja se oli tosi leppone, jotenkin viisas ja hauska, niin pannaan soimaan. Pannaan soimaan ja palataan sen jälkeen Klasukassa hyvä juttu, mikä pääsi tässä jo alkamaan. Rolling Stones.
Living in a Ghost Town. Tämä on kyllä sellainen todellinen ikuinen liikkuja, tämä Rolling Stones ja Mick Jagger, joka saa kyllä jatkuvasti niin tuotantoa uutta ja kappaleita tehdä. Ja keikkailussa on kyllä varsin melkoinen tämmöinen elämänvoima tämä Jaggeri ollut ja on sitä edelleen. Nyt tässä ensimmäisen jakson päätytty, eli tässä toisen jakson alussa otetaan vähän nyt kysymyksiä, mitä tässä tähän mennessä on tullut yleisöltä. Täällä käydään hyvin vilkasta chattia ja tämä on tyypillistä ollut, että paljon käydään keskustelua ja täältä nostan joitain tällaisia kysymyksiä, mitkä mä katson, että sopii tähän aiheeseen, mitä tähän mennessä on keskusteltu ja taas toisaalta mitä ehkä muutenkin tässä illan tiimellyksessä niin tullaan varmasti käsittelemään. Aloitan Katsun kysymyksellä. Kysymys: milloin Klaus törmäsi omaan egoonsa ja miten sitä vähentää? Tässä on mielenkiintoinen kysymys. Siis milloin Klaus törmäsi omaan egoonsa ja miten? Miten vähensi sitä, sen vaikutusta itsessään? Jos mä yhtään niin kuin ymmärrän tästä ihmisen elämästä, niin mehän törmätään koko ajan omaan egoomme, aina kun sattuu, aina kun me pelästytään, aina kun me vihastutaan, aina kun me koetaan tummia tuntoja, niin kuin mä sanoin, niin silloin me törmätään egoomme, eli siihen, silloin joku vanha jälki mun mielessä sanoo, että se, mitä tässä todellisuudessa tapahtuu, niin se on väärin, tai se on pahasti, tai se on rumaa, tai se on jotakin. Aina kun mä tuomitsen sen, mikä on olemassa, koska se ei ole sellaista kuin sen pitäisi olla, niin silloin mä törmään mun egoon. Siis tämä niin kuin, tämä koko matka on sitä. Me ehkä silloin pienenä lapsena se ei ollut kauheasti näkyvissä, että me oli aika vapaita kokeilemaan ja testaamaan elämää, mutta sitten meidät opetettiin oikein niin kuin ekoelukaksi, joka niin kuin varoo toisten kommentteja, ja koulussahan meitä tuomittiin tai arvosteltiin koko aika, ja saatiin niin kuin sellaiseen ihmispakettiin, sellaiseen sopivaan yhteiskuntaosaksi niin kuin rakentumaan, tämmöiseksi palikaksi. Ja se oli kaikki ekoa ja pelkoa, ja se, mikä meidän tehtävä on sitten niin kuin herätä siihen, että hei, että mä oon niin kuin pelkojeni vanki, ekoni vanki, ja mä en enää kiinnosta sitten. Mulla ei ole sellaista kokemusta tavallaan, niin kuin aika monella on, jotka mä oon joskus jopa kadehtinut sen melkein sellaisia ihmisiä, jotka painaa niin kuin, ne löytää jonkun uran, ne tekee bisnestä, ne tekee jotakin ja painaa lujaa ja tehokkaasti ja sitten ne lopulta niin kuin karauttaa karille tai karauttaa seinään, koska ne vaan niin kuin, ja sitten ne herää siihen. Mut kun mä olin jo pikkupojasta vähän, että mä katsoin, että niin kuin, mä en niin kuin osannut koskaan lähteä täysillä tähän, kun tämä oli jo niin hullun näköistä ihan silloin alkujaan. Että mä oon niin kuin sanonut äidillekin joskus 3-vuotiaana, että ei ihmiset happea hengitä, vaan elämää. Ja niin kuin sillä on joku semmoinen myötäsyntyneen tai niin kuin vaan niin kuin joku viisaus, joka... Mä jäin vähän niin kuin, mä oon niin kuin koko ajan vaan ihmetellyt tätä ja aina välillä vähän ollut mukana ja sitten taas ihmetellyt ja katsoin, että mikä se mun juttu, mitä mä voin niin kuin olla osallisena tässä. Sitten toisaalta tämä 3 vuotta täällä karkussa, kun mä oon saanut täällä mökissäni olla ja elää melkein niin kuin rauhassa ja omassa energiassani, en missään parisuhteessa enkä muissa kuvioissa. Mulla on tytär, joka on nyt 15-vuotinen, hän on mun mukana täällä. Mut siinä mä oon niinku tosiaan niinku päässyt, tullut niinku sellaisia mörköjä vielä katsottavaksi, joita ei ole niinku malttanut aikaisemmin katsoa. Sillä pahnan pohjimmaisilla on ne kaikkein ilkeimmät möröt, joita ei haluaisi katsoa, kun jo ajattelee, että mä oon jo aika viisas ja aika hyvä, niin sit ne
Siinä kohtaa useasti on vielä jäljellä jotain mörköjä, jotka odottaa katsomista, jotta sä olisit ihan oikeasti, et hyvä, vaan sä olisit vaan niin kuin elossa ja puhdas ja selkeä. Mitä sä ajattelet noin yleensäkin siitä, että kun puhutaan tästä egosta esimerkiksi näiden itämaisten uskontojen kautta, niin siellähän puhutaan siitä, että tämä ego pitäisi tappaa ja saada se viimeinenkin pisara siitä pois. Mitä sä ajattelet itse niin kuin tästä, että tulisiko näin tehdä, koska sä itsekin sanoit, että sä jatkuvasti tässä kuitenkin törmäät tähän egoon ja muuten, niin onko se meille uhka vai mahdollisuus? Siis egohan on niin kuin, miten mä sanon, se on työkalu. Se on semmoinen, mikä on mahdollistanut meidät, että tämä ikuinen ja vapaa ja loputon henki on pystynyt pukeutumaan tähän kehoasuun ja luomaan tätä kehon kautta tätä maailmaa. Niin siinä on tarvittu semmoista ekotyökalua, mutta nyt siinä on käynyt semmoinen vahinko, että niin kuin ennen sanottiin, että tuli on hyvä renki, mutta huono isäntä. Niin, ekokin on hyvä renki, mutta huono isäntä. Sä et voi ilman ekoa toimia täällä, mutta juttu on se, että kuka sitä ekoa kulettaa, onko se ekon omat vanhat ohjelmat, jotka niinku käyttää sitä, jolloin sä olet niinku menneisyytesi orja, niin kuin äsken jo puhuttiin, vai oletko se sinä, eli se elämä itse sinussa, joka käyttää sitä ekoa asioiden hoitamiseen, niin kuin sen elämän edistämiseksi. Ei enää elämän raiskaamiseksi ja hyväksikäyttämiseksi, vaan sen edistämiseksi. Et se on työkalu ja väline ja vehke, se ego. Että sitten niin kuin, ei ole mitään, niin kuin, on tämmöinen vanha pyhä Yrjö, joka oli lohikäärmeen tappaja, ja mä tykkään näistä lohikäärmeen tappajista tai taistelijoista. Mulla on yksi hieno tarina mun uudessa pelkkokirjassa siitä kanssa. Pyhä Yrjö, kun se sai sen lohikäärmeen, niin kuin, sillä oli se, monasti se on näissä kirkoissa ja muissa patsaissa, niin silloin joku peitsi tai miekka, joka on siihen lohikäärmeen niin kuin sydämeen tähdättynä, mutta se ei koskaan sitä tapa, vaan se niin kuin saa sen alistettua tai se näyttää sille, että kuka on se Herra. Ja jos se Herra on tosissaan se jumaluus meissä tai se elämä itse meissä, niin sitten ekollakin on ihan hyvä olla. Sen ei enää tarvitse niin kuin itseään pursutella ja suurennella ja raiskata tai pienennellä. Sekin on niin kuin samaa sairautta, semmoinen äärimmäinen asketismi, jossa käydään, niin kuin ego käy itseään kurkusta ja koittaa niin kuin tappaa itsensä. Ei sit tule mitään sen kauniimpaa. Jaa, tämä onkin ihan mielenkiintoinen ajatus sinällään, että jos ajatellaan, että tämä ego on työväline, eli ego petaa siinä itsellensä paikan, ettei sitä myöskään jatkossakaan hävitettäisi. No ei sille tarvitse mitään tehdä. Se, niin kuin, kehokin on työväline. Ei se ole, se ei ole, mutta niin kuin, kehokin kuolee pois. Sekin kuolee pois. Ja ekollakaan, ei sen on käyttövälineitä. Ihan niin kuin sulla on nyt nämä kamerat ja muut on sun työvälineitä, mutta et kai se niihin perään niin kuin henkeäs laita. Ja sama se on niin kuin egolle tai kehollekaan. Et ymmärtää sen, että vaikka mulla on tämmöinen hieno keho, niin minä en ole se keho. En mä voi olla se. Tämä keho uudistuu vuodessa parissa, kaikki solut uudistuu niin kuin kokonaan. Ja tämä oli alkujaan 2 solua, ja nyt tässä on muutama triljoona solua. Ja nekin, niin kuin, ja sitten kuolee siitä, niin en mä voi olla se. Ne solut ei ole minä, vaan se on työväline se solu, jolla mä saan kokea tätä luomaani todellisuutta. Jos ajatellaan tätä egoa nyt sitten, kun sanot siitä, että tavallaan egoa ilman ei voi olla ja ekotonta henkilöä ei ole olemassakaan, niin minkälainen sitten sen käsityksen pohjalta niin kuin egottoman ihmisen elämä olisi? Mitä se tarkoittaisi käytännössä, jos ihminen on ekoton, jota kuitenkin sanot, että ei voi olla sellaista? Niin mitä se sitten niin kuin käytännössä pitäisi sisällään tämmöinen ekottomuus? Mistä kaikesta me luovumme? No, tämä on tämmöistä
tämmöistä spekulointia tavallaan, että henkisissä asioissa on aika paljon spekulointia. No siinä on paljon spekulointia, ja musta niin kuin meidän pitäisi henkisessäkin maailmassa olisi hyvä, kun me mentäisiin niin kuin sen mukaan, mitä me ollaan itse koettu, että mennään sen niin kuin toden mukaan, eikä vaan niin kuin taas kehitellä uusia kauniita satuja. Sen mä ymmärrän, että sillä elämällä itsellään, niin sillä ei ole egoa, sillä ei ole mitään, kun ego on niin kuin, se on menneisyyden kokemuksista pelolla liimattu tämmöinen identiteettikooste. No voidaanko sanoa, että tämä ego on siis tavallaan tämmöinen liimattu ominaisuus tähän persoonalliseen minään, joka jääpi pois siinä vaiheessa, kun me identifioidumme siihen elämään itsensä tai johonkin korkeampaan tietoisuuteen tai sielun tai mikä tämä käsite onkaan. Joo, mutta sekin on niin kuin, kun me nyt täällä leikitään kehossa ja muuten, niin kuin nämä Jeesukset ja Buddhat ja muut viisaat miehet ja naiset tässä matkalla, niin niillä on kaikilla ollut myös oma sävynsä siinä sen takia, että niillä on ollut niin kuin se egon ja kehon joku jälki siinä joka tapauksessa, vaikka ne olisi kuinka puhtaasti sitä elämää itseään niin kuin pystyneet välittämään. Ja ei ole niin kuin, siinä ei ole mitään väärää tai kummallista, se on niin, kuin, niin se pitää ollakin. Kukatkin on vähän erilaisia, vaikka ne sitä samaa ihmettä välittäisi. Ja semmoinen, me ollaan aina semmoisia helposti tämmöisiä absoluutteja johonkin suuntaan. Joko me ollaan kokonaan kehoa, tai sitten me ollaan pelkästään niin kuin yhtä henkeä, mennään johonkin sinne päin, tapetaan se keho. Niin kuin olen tavannut sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuin tappanut itsensä, koska ne on halunneet niin kuin olla niin puhtaita vaan siinä hengessä. No se kilvottelu on mennyt niin kuin ihan yli siitä kohtaa. No, semmoinen, musta se kaunein paikka on niin kuin semmoinen, jossa joo, mä just nyt elämä itse on tässä kehossa ja sitä kehoa kutsutaan rahikaiseksi ja sillä on omia jälkiä, mutta voinko mä olla tässä rahikaisen näköisenä olentona ilman, että mä olen sen rahikaisen niin kuin menneisyyden vanki. Ja musta se on se nätein paikka, jossa niin kuin se rahikainen on vaan niin kuin elämälle tämmöinen yksi kukka, joka kukkii täällä. Ja taavanainen toinen kukka. Ja ne ei kilpaile, koska ne on samasta maasta ja samasta rikkaudesta kasvaa ja saa sen ravintonsa kumpikin. Niiden ei tarvitse tapella siitä, että kumpi on kauniimpi tai parempi tai huonompi tai vahvempi. Ja siinä musta on niin kuin se luonnollinen paikka, mutta se ei synny ennen kuin mä luovun niin kuin tämän kehoni ja ekoni puolesta elämisestä. Et siitä tulee vaan väline. Siinä kun me tässä ollaan, niin me tarvitaan se väline. Ja sitten kun me ollaan tuolla jossain ikuisuuksien taivaissa, niin emme tarvita tätä kehoa ja me liikutaan paljon vapaammin. Mutta se on toinen juttu. Tässä ollaan nyt tässä leikissä ja tässä todellisuudessa. Kyllä. Ja sitten toisaalta se, että kun me tavallaan omien kokemuksiemme kautta elämme ja opimme ymmärtämään näitä asioita, niin tässäkin on kuitenkin tämmöinen pieni sivutie tulee siitä, että kun me siinä tilanteessa, kun me eletään ja opitaan sitä ensimmäistä kertaa, niin se on sen hetkinen tulkinta siitä, mitä me ollaan koettu ja mitä me käydään lävitse. Ja sitten kun me ollaan käyty muutaman muunkin kerran jo sitä samaa ongelmaa lävitse, niin sitten me ollaan jo opittu tavallaan niin kuin siitä asiasta paljon enemmän ja me voidaan tulkita sitä tilannetta jo täysin eri tavalla. Eli tavallaan kun sä toit esille sitä, että kuinka näistä kaikista kaunista saduista voidaan luopua, niin kuitenkin se satu on aina vähän niin kuin sellainen tulkinta siitä tilanteesta ja vähän niin kuin paras arvaus lähes tulkoon. Mutta ihan oikeasti se elämän rakkaus
joka just nyt on tässä läsnä, niin se ei tarvii mun tarinoita. Oikeastaan mun tarinat pitää sen poissa. Niin kauan kun mä selittelen, että mä oon semmonen ja tämmönen. Ja siksi kun mun isä teki näin ja äiti teki näin ja sitten mulle näin ja Krishnamurti ja kaikkea. Niin se tarina pitää sen elämän poissa. Et kun me niinku tavallaan ollaan eletty se tarina niin loppuun saakka, että me huomataan, että en mä olekaan se. Se on se vapaus siellä. Että meidän täytyy tavallaan saada, kun me nyt tänne synnytään, niin meidän täytyy niinku tavallaan tulla jonkun tarinan vangiksi. Ja sitten kun me rohjetaan elää se tarina tosissaan, niin kuin Jeesuskin sanoi, että älkää olko tämmöisiä haaleita, vaan olkaa niin kuin kuumia tai kylmiä, niin kuin tehkää tosissaan ne, mitä teette. Mut nyt meillä on useasti semmoinen tarkoitus ja pyrkimys olla vähän sellainen haaleita, jotenkin selvitä ja tässä omien ja muiden pelkojen ja odotusten ja vaatimusten joukossa ja keskellä ja selvitä tässä. Ja eihän me selvitä koskaan, kun me kaikki aina kuollaan siitä ja jää niin kuin se elämä kesken. Ja se juttu, jonka mä näen, on niin kuin se ratkaisu, on se, että sä uskallat niin kuin elää sen inhimillisen hulluutesi ihan tosissaan. Tehdä se, mikä sun pitää tehdä. Ja jos sä sen teet, niin se lopulta johtaa siihen, että sä et enää halua tehdä sitä. Sä näet sen. Sä paljastat itsellesi. Ja sit sä voit olla, niin kuin, olla ainakin askeleen vapaampi. Se todennäköisesti se johtaa vielä toiseenkin hulluuteen ja kolmanteenkin. Niitä on aika monta pelon varjoja, jotka kieppuu meidän kunkin ympärillä. Mutta siitä on mahdollista mennä läpi. Ja siitä mennään läpi niin kuin sillä, että rohkenee niin kuin katsoa, niin kuin rohkenee mennä tosissaan ja täysillä. Ja sitten katsoa sitten, kun kolahtaa, kun se eko tömähtää ja niin kuin sattuu ja pelastuu ja muuten, niin sitten ei reagoikaan enää toiseen suuntaan, vaan niin kuin näkee sen, mitä tapahtuu, ja menee siitä läpi. Ja silloin niin ottaa jo vapauden askeleita. Tämä oli hieno ja mielenkiintoinen tapa ilmaista asiaa, että käydään tätä inhimillistä hulluutta lävitse. Jos ajatellaan tavallaan vähän laajemmasta perspektiivistä, niin tietyllä tavalla jokainen meidän inkarnaatiomme ja elämämme on tietyllä tavalla sitä inhimillisen hulluuden näkyväksi tuloa. Eli joka kerta, kun hypätään inkarnaatioon ja siinä alkaa se uusi tarina tulemaan, niin aina kun me valitaan mennä siihen inkarnaatioon, niin me hypätään siihen inhimilliseen hulluuteen. Ja niin kuin tuossa sanoit itsekin, että kun niitä on tarpeeksi monta kertaa sitten tehnyt sitä valintaa, että mennyt siihen inhimilliseen hulluuteen, niin huomaa, että ei enää halua tehdäkään näitä asioita. Niin mitä ajattelet? Ei, se vaan niin kuin kulmalla lähtee pois sillä, että uskaltaa kokea ne. Että jos koittaa sillä puolivalloilla mennä ja väistellä ja muuta, niin ei siitä tule paskan tärkeää. Siis se ei vaan niin kuin, ei tapahdu mitään. Sä vaan synnyt ja teet töitä ja koitat väistellä sitä haastetta ja sitten sä sairastut sen takia ja sitten sä kuolet pois. Ja se on tosi tylsä elämä ja valitettavasti useimmat ihmiset niin kuin hyväksyy sen elämäkseen. Ja se on surullista, mutta minkäs teet, kun tämä on tämmöinen vapaa maailma sitten, että meillä on tosiaan mahdollisuus niin kuin monella tapaa toteuttaa tätä elämisen mahdollisuutta. Mutta kaiken kaikkiaan erittäin hyvä ajatus on se, että mitä toit esille tässä keskeisesti, että tavallaan se menneisyydestä luopuminen, eli tavallaan meillä kaikilla on se oma tarina, niin se tarina on vaan ollut se kehityskertomus siihen hetkeen asti, kunnes olet valmis pomppaamaan siitä pois. Niin tämähän on tietyllä tavalla se, mitä meidän kaikkien tulisi niin kuin käydä lävitse ja hienoja oivalluksia. Ja se, mikä on niin kuin tämän meidän ajan siunaus tavallaan, mä oon itse ainakin sen kokenut, että mä olen saanut kokea monta elämää tämän yhden elämän aikana, niin kuin niin nopeita, sellaiset, mikä aikaisemmin olisi voinut vaatia sen, että olisin vain yhden elämän niin kuin pystynyt yhteiskunnallisista ja muista syistä kokemaan, mutta mä oon kokenut monta elämää. Eli mä oon nähnyt, saanut sitä kautta niin kuin näkyväksi sitä toistoa, eli niitä alitajuisia juttuja, joita mä olen kantanut. Ja lopulta niin kuin tosiaan voin, hei, nyt mä en enää halua tonne, kiitos. Vaikka se kuinka
tökkäisi se ego tai se pelko tai joku, että tonne vielä. Mä, ei kiitos, mä tiedän jo, ja mä tiedän, mihinkä se johtaa, ja se on sitä läsnäoloa, joka herää siitä, kun mä en enää olekaan näiden vanhojen ohjelmien niin kuin vietävissä, vaan mä olen läsnäolon hallitsema tai läsnäolon, niin kuin, mä oon vaan elämässä läsnä. Mm. Ja elät nyt hetkeä. Niin? Elät nyt hetkeä tässä ja nyt, huolimatta siitä, että mikä on menneisyys ja historia, niin olet vain hetkessä ja otat sen vastaan. Niin, ethän se voi koskaan muualla elää kuin tässä. Monet ihmiset elää niin paljon niin kuin menneessä ja milloin tulevassa, että tavallaan mieli elää niin monella tasolla, että ihminen voi elää mennessään menneisyydessä ja tämä menneisyys voi vaikuttaa hyvin vahvasti siihen, mitä hän valitsee nykyisyydessä. Taas toisaalta ihminen voi mielessään elää tulevaisuudessa ja yrittää tavallaan sillä varrella tehdä ratkaisuja, että tietyllä tavalla mieli kyllä on kykenevä. Joo, siis, mutta näinhän me ollaan päissämme. Joko päissämme menneisyydestä tai päissämme kuvitellusta tulevaisuudesta. Kun se kuviteltu tulevaisuuskin on sen menneisyyden pohjalta, kun siellä tapahtuu jotain pahaa, niin sen pohjalta me sitten koitetaan luoda parempaa tulevaisuutta. Eli se kasvaa se tulevaisuuden kuva, kuviteltu tulevaisuus, se kasvaa siitä menneisyyden jostain pahasta, josta täytyy päästä pois. Ja silloin me ollaan päissämme, me ei olla edes läsnä siinä ainoassa hetkessä, missä me ollaan hengissä. Siis ihan oikeasti, me eletään just nyt vaan. Tässä kohtaa mun sydän lyö ja sun sydän lyö ja kaikki sydämet lyö. Muuta elämää ei ole kuin tämä hetki. Ja se meidän vapaus on niin kuin siinä, että me tosiaan nähdään, että tämä menneisyydestä kumpuava kuvitelma tulevaisuudesta, josta tulee meidän elämän kaari, meidän syntymän ja kuoleman välinen kaari. Me tavoitellaan jotain tulevaisuutta. Meillä on joku karmanjälki tai joku synti, jota me ollaan koettu tekevämme, ja me koitetaan nyt tulla parempia ihmisiä, ja me tavoitellaan, eikä kukaan koskaan tavoita. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin kukaan ei koskaan sillä menolla ole tavoittanut sitä, niin kuin sitä rauhaa ja hyvää oloa, jota me kaivataan, vaan joko viimeistään sitten, kun ne kuolee, niin sitten se homma taas hajoaa. Se ei ole siellä, vaan se, mä oon kerran tässä joskus, taisi olla syksyllä, mä näin semmoisen näyn, jossa oli niin kuin nämä meidän tämmöiset sillat, joita me rakennetaan, just sen egon pelkojen avulla. Me kukin rakennetaan semmoista omaa hataraa siltaa syntymästä kuolemaan. Ja siinä on mun elämä, tässä mä koitan sen pitää ja näin. Ja me pelätään, se niin kuin perustuu pelkoon, koska siellä lopussa on se pelko, se kuolema, jota me pelätään ja me ei haluta sitä kohdata. Niin meidän elämä on niin kuin sen pelottavan kuoleman väistämistä koko ajan. Ja me koitetaan niin kuin, siinä vähän niin kuin tutisevalla sillalla edetä. Ja sitten lopulta me kaikki kuollaan ja ei koskaan päästä perille. Ja tämä on niin kuin se surullinen elämän kaari, jossa sitten siinä matkalla saattaa joskus kohdata jonkun toisen, ne sillat vähän se osuu toinen toisiinsa ja tuntuu niin hyvältä, kun joku on niin kuin samalla lailla värisee ja hetken matkaa yhdessä kulkee. Mut mä näin, että se, mitä mä kaipaan, ei ole siellä pelottavassa kuolemassa siellä lopussa, vaan se on niin kuin tänne sivuille, joka suuntaan sivuille aukeava elämän kenttä. Se on se elämän, se ihme, joka meitä kaikkia pitää hengissä, niin se aukeaa sivuille, eli ikuisuuteen, eli vaan tässä nykyhetkessä. Ja kun mä kytkeydyn siihen, niin mä en ole enää tämän pelottavan aikajanan vanki, eli sen inhimillisen karman tai menneisyyden vanki, vaan mä oon pyhässä yhteydessä, jossa nämä kaikki aikajanat kulkee, myös sinun ja kaikkien muidenkin, niin ne on siinä samassa hetkessä yhtä. Mä oon sun kanssa yhtä siinä elämässä, mutta en koskaan mun tarinassa. Mun tarina on aina erilainen kuin sun tai kenen tahansa muun, mutta mun elämä on sama elämä. Kyllä.
se on juuri sitä identifioitumista siihen henkiseen puoleen, mikä on kuin persoonan uskomuksista ja persoonan niin kuin tarinoista ja peloista ja traumasta vapaana. Että se on sitä. Otetaan lisää kysymyksiä, ettei jäädä tuon yhden kysymyksen vangiksi. Kyllä. Joo. QAnon kirjoittaa näin, että kirjat on jumittuneet hetkeen. Hetken, milloin kirja kirjoitettiin, on siis kuollutta totuutta. Elävä totuus on jatkuvaa kokemusta. Se on ihan kivasti sanottu. Se on hyvin sanottu, mutta mun omasta kirjoittamisesta, niin mä oon niin aina ollut halunnut kirjoittaa läsnä olevasti. Eli mä en koskaan kirjoita jotain muistista, vaan mä kirjoitan siinä hetkessä, kun mä kirjoitan, niin että silloin sillä tekstillä voi olla, niin kuin, jos se on ollut niin kuin syntynyt siitä mun läsnäolosta, niin silloin sillä voi olla myös sillä lukijalle sen hänen oman läsnäolonsa niin kuin herättävä vaikutus. Ja silloin mun mielestä se on se ainoa paikka, missä teksti tai kirjoittaminen voi olla niin kuin tavallaan elossa, niin paljon elossa se voi olla, vaikka se on tietysti aina. Kirja on vanhaa ja muuta, ja elämä on isompi kuin mikään kirja, mutta kirja voi soida elämää, jos voi niin sanoa. Oblivion Strain kirjoittaa tällaisen lauseen myöskin, että vuorovaikutus olevaisuuden kanssa ei tarvitse aktiivista ajattelua, vaan kokemista. Tämähän on oikeastaan sitä, mistä tässä nyt ollaan puhuttu. Joo, kyllä. Että se on sen ajattelemisen niin kuin läpipääsemistä, koska me ollaan ajatuksen orjia paljolti ja sen niin kuin, niin, ajatuksen läpikäymistä niin, että me tullaan siihen kokemukseen, joka on totta, eikä ajatuksen, päästään eroon niistä ajatuksen kuvitelmista ja arvoista. Kyllä. Kyllä. Näin on. Joo. Sulla oli, mennään takaisin tähän tarinaan, tähän henkilökohtaiseen tarinaan. Eli sulla on tutustuminen tähän ruotsalaiseen maailmaan ollut 20 vuoden pituinen. Ja minkälaisia asioita niin kun opit nuina vuosina? Mitkä on ne tärkeimmät virstanpylväät siinä maailmassa? Ehkä se semmoinen, sitä ei niin kun näe, jos on elää jommassa kummassa näissä maailmassa. Suomessa, että ne on itse asiassa aika tai hyvinkin erilaisia maailmoja, sanotaan hengeltään ja tunnemaailmaltaan. Et mä joskus tein tämmöisen vertauksen, että jos suomalaiset on tämmöisiä yksinäisiä susia, jotka pitää tämän normaalisti viiden metrin etäisyyden toisiinsa, ja nyt korona-aikoina sen 2 metriä vähintään, kun kerran pitää lähestyä, ruotsinkielinen maailma Suomessa, niin se on hyvin paljon yhteisöllisempi. Se on sellainen, niin kuin, se on hyvin, niin kuin, se ei ole näitä yksinäisiä susia, vaan se on lauma, joka pitää toisistaan huolen. Ja siellä nämä sosiaalisten tapojen ja normien, ne on paljon vahvempia ja niitä noudatetaan tarkemmin ja ne suojelee ja varjelee, ja se on niin kuin semmoinen tapa. Ja mä näen, että tavallaan molemmat menee vähän yli niissä. Suomalaiset menee tässä yksinäisen suden olemuksessa, se menee yli, ja me ollaan vähän outo yhteiskunta sen takia. Ja jokainen on vaan niin yksin, ja näin korona-aikana vielä erikseen. Ja sitten taas suomenruotsalaisella puolella se sosiaalisuus menee vähän yli. Siitä tulee tämmöistä Strömsötä helposti, ei aina, mutta se on niinku taipumus tulla. Että on vaan sellaista kevyttä ja nättiä ja sopivaa, joka ei nyt mitään häiritse. Ja kanssakäyminenkin useasti sellaista, että ei, niin se on niinku, mä oon tavallaan niinku lahjana koen sen, että mä vaan niinku pystyn. Kun mä molemmat niin kun tunnen itsessäni, niin mä voin niin kun yhdistää ne. Ja mulla on semmoinen aavistus, että se seuraava ja niin kun
synteesi näistä kahdesta on se, että on niin kuin voimakkaiden yksilöiden yhteisö, jossa ei olekaan enää perinteisiä johtajia, jota seurataan ja joka tietää meidän puolesta, vaan on niin vahvoja yksilöitä, että ne haluaa olla niin kuin vertaistensa ja kaltaistensa kanssa yhteistyössä kuunnellen ja jakaen ja niin kuin löytäen uusia ratkaisuja yhteisestä voimasta samaa elämää palvellen, sitä samaa elämää itseään, niin kuin mä käytän sitä sanaa. Niin silloin syntyy ihan uusi maailma, jossa ei olla sen yhteisön orjia, vaan ollaan itsenäisesti ja vahvasti ja pelottomasti yksilöitä, mutta halutaan jakaa sitten se voima toistemme kanssa ja luoda jotain uutta siitä. Kyllä. Lähdemme kuuntelemaan musiikkia. Tämä on sitten ruotsinkielinen kappale Vem kan segla förutan vind. Mitä tämä kappale sinulle kertoo? Se on semmoinen tosi kaunis nähtävästi tosiaan Ahvenanmaalta lähtöisin oleva tämmöinen kansansävelmä, joka liittyy tähän purjehdus- ja merenkulkukulttuuriin, joka siellä on ollut vahva. Ja siitä on tullut iso hitti myös Ruotsissa ja muuten, että se on tärkeä ja kaunis muisto niistä ajoista, missä mä olin siellä Ahvenanmaalla elämässä ja olemassa. Selvä. Lähdemme kuuntelemaan tätä kappaletta ja palaamme pienen tauon jälkeen sitten Klausun kanssa juttuun. Se oli varsin kaunis kappale. Tämä taitaa olla suomen kielessä jotain, että kuka voi seilata tyynessä tuulessa vai miten purjehtia tyynessä tuulessa vai mitä tämä tarkoittaa. Suunnilleen sitä ja sitten myös soutaa ilman airoja. Kyllä. Tämä on niin kuin, Yksi tällainen aihe, josta olet halunnut puhua myöskin, niin on tämmöinen kevyt kuolema. Mitä se tarkoittaa? Joo. Kato, nykyään nämä kaikki tämmöiset kevyt jutut on niin kuin muotia. No ainakin viime aikoina ollut, viime vuosina ollut, mutta mä keksin tämmöisen kevyt kuoleman kerran, kun mä jouduin itse kuoleman kanssa tavallaan vastatusten, jouduin niin kuin, olin sellaisessa sairaudessa tai tilanteessa, jossa se oli niin kuin mahdollinen siinä ja joutui sitä ihan oikeasti niin kuin pohtimaan ja sitten mä niin kuin huomasin, että näin vähän leikillisesti sanoin, mutta niin, että mä kävin, niin kuin, kävin koputtamassa sitä kuoleman porttia. Mä olin jo siinä niin kuin jollain tasolla koputtelemassa sitä. Ja sitten siinä portin vieressä, niin siinä on semmoinen, oli semmoinen tumma hahmo, vähän pelottavan näköinen hahmo ja mä kun olen vähän tämmöinen utelias tyyppi, niin mä sitten rupesin sen kanssa juttelemaan, että kuka sä oikein oot ja mitä sä oikein meinat. Ja se sanoi, että no hän on tämä itse kuolema. Sitten hän kertoi, että, niin että aika harva pysähtyy tähän portille, että ne on niin oppinut pelkäämään mua nuo ihmiset, että ne niin kuin juoksee tuosta portista läpi vaan. Pshuu! Kun ne, niin kuin, ne pelkää mua, eli sitä kuolemaa niin kovasti, niin ne ei jää siinä portilla juttelemaan. Ja kun mä oon nyt vähän semmoinen, että mä juttelen kaikkien kanssa, kun vaan sattuu kohdalle, niin tyttökin aina sanoo, että isä elää nyt, kun ei nyt kaikkien kanssa tarvitse, mutta mä nyt sitten juttelin kuolemankin kanssa. Ja se sanoi mulle sitten, että kun hän on kehitellyt tässä viime aikoina semmoisen kevyt kuoleman, että ihmiset vois tulla sen asian kanssa, joka heitä vaivaa, joka heidät siihen kuolemanportille tavallaan ajaa. Just näitä, mitä ollaan juteltu, näitä kehon ekon ja pelon juttuja, joita me kaikki kannetaan, niin kun sä joudut jonkun sairauden tai onnettomuuden tai jonkun muun kautta siihen kuolemanportille, niin jos sä ja niin kuin et rynni siitä portista peloissasi läpi, vaan jäät kuuntelemaan sitä kuolemaa, niin se
se kuolema kertoo, että mulla on tämmöinen kevyt kuolema, joka tarkoittaa sitä, että jos sä annat sen sua vaivaavan pelon tai alitajuisen rakenteen, sä annat sen kuolla, niin sun kehon ei tarvitsekaan kuolla. Eikä sun tarvitse käydä tuosta portista läpi ja tulla sitten sieltä samasta portista, jota silloin kutsutaan syntymäportiksi, ja tulla taas takaisin ja aloittaa vauvana uudestaan tätä kiertoa. Vaan sä voit käydä siinä portilla ja kuunnella sen kuoleman viestin ja sen jälkeen niin kuin lähteä takaisin jatkamaan siinä samassa kehossa tätä touhua. Ja tästähän niin kuin moni ihminen kertoo siitä, miten ne on niin kuin käynyt siellä kuoleman portilla. Jotkut on jopa saaneet tällaisen niin kuin kuolemanrajakokemuksen ja muun ja sillä lailla kertovat sitä. Ja sitten on tajunnut jotain elämästä, jotain enempi. Ja ne on ihmeen lailla parantuneet ja tulleet takaisin elämään. Ja kertovat ihan toiselta niin kuin tietoisuuden tasolta kertovat ja ymmärtävät maailmaa sitten, kun ne on ottaneet sen kuoleman tarjoaman kevyt kuoleman vastaan. Eli ei tarvitse kehon kuolla, ei tarvitse kuolla sen kehoa rasittavan, vaivaavan tunnetilan tai tavan tai tottumuksen tai alitajuisen rakenteen, mikä se kulloinkin on. Siellä on aina joku semmoinen. Ja tämä on kuoleman uusi tämmöinen kehitelmä, jonka se on meille halunnut antaa, mutta valitettava harvat ihmiset ottaa sen vastaan. Ja sitä se pahoitteli se kuolema, kun mä sen kanssa juttelin. Tällä kevyt kuolemalla on ilmeisesti myöskin tämmöinen yhtymäkohta sinun omaan elämään, että olit täällä Ahvenanmaalla, niin ilmeisesti lääkäreiden mielestä heikossa tilassa, mutta omasta itsestäsi et huomannut mitään ongelmia. Joo, no siis Ahvenanmaa on, se oli ihan hyvä paikka kokea tämmöinen juttu, kun Ahvenanmaahan on, niin kuin, siellä on yksi semmoinen valtava peto tai pelottava peto, joka pitää nämä suomalaiset sieltä poissa. Siksi sinne ei niin kuin ihmiset muuta, kun siellä on punkkeja niin hirveästi. Ja no me muutettiin kuitenkin, ja ne tosiaan ne tykkäs punkit musta. Mä ensimmäisinä vuosina siellä, niin mulla oli joka vuosi semmoinen punkin jälki, sellainen rengas jalassa tai kädessä tai jossain, missä on rengas, siinä piste sitten siinä keskellä. Ja sitten eräänä vuonna mä tosiaan, niin kuin, niitä oli useampi mulla, muistaakseni vasemmassa jalassa. Ja mä en sitten mennyt lääkäriin, enkä saanut siitä tavanomaista antibioottikuuria. Ja sitten kävi lopulta niin, että eräänä aamuna mun naapurirouva sanoi, että kuule, sun naamas roikkuu vähän oudosti, että sulla on niin kuin, sä oot saman näköinen kuin mun mies oli, kun sillä oli borrelia, ja sillä oli, se oli mennyt jo aivoihin ja rupesi niin kuin hermokudoksia syömään se tauti. Ja se päivä oli aikamoinen päivä. Mä tosiaan niin kuin olin nähnyt. Anteeksi? Kasvohermohalvaus. Niin, se on tämmöinen lääketieteen alan ihmisen oikea nimitys sille. Mä en varmaan ole montaa kertaa sillä lailla ollut peloissani kuin sinä päivänä, sinä aamuna, kun mä mietin, että mitä mä teen. Että mä olin nähnyt monta, jotka oli niin kuin mennyt ihan raadoiksi sen taudin kanssa siellä Ahvenanmaalla. Ja mä tiesin, että sairaalalla oli semmoinen kuuri tarjolla, joka oli 100 päivää antibioottia tähän tautiin. Ja mähän niin kuin oikein uskon, että jos ei se tauti tapaa, niin se antibiootti tappaa sitten toisella lailla. Et se tuntui niin kuin kahden tulen välissä oli siinä. Ja juttelin joidenkin ystävien kanssa, mutta ei mulla sitten lopulta ollut muuta kuin mennä sinne sairaalaan. Ja menin sinne. Ja joskus aamupäivällä menin, ja ne otti heti tosi vakavasti, kun ne näki ne renkaat mulla ja halvaantuneen kasvon puolikkaan, ja otti testejä ja muuta, ja pani akuutin puolelle, mutta sitten aika nopeasti. Ja kun se borrelia on sellainen aika vaikeasti diagnosoitava juttu, niin siinä se meni se päivä sillä tavalla, että mä sain niin kuin
välillä aina tuli joku juttele, otti jotain, että veritään näytettä ja muuta. Ja sitten mä sain niinku olla rauhassa ja mä päätin, että nyt mä niinku tavallaan nyt kuuntelen, että mitä sillä kuolemalla on sanottavaa. Se oli se mun tavallaan kohtaaminen sen kuoleman kanssa just sinä päivänä, että mitä tällä taudilla on mulle sanottavaa, mitä tässä on niinku. Ja mä olin niin kuin tavallaan sairaalan hoidossa, mutta mä menin omaan hoitoon, niin mä kuuntelin ja vaan niin kuin irrottauduin maailmasta ja olin niin kuin, menin syvemmälle ja syvemmälle ja tiesin, että jossain minussa on se vaivan juuri, jossain minussa on se syy, miksi mulla tämä tauti just on. Että se ei johdu niistä punkeista, vaan se johtuu jostain mun mielen rakenteesta. Ja se huipentui sellaiseen, että 6 maissa illalla tuli lääkäri ja sanoi, että he ei ole nyt ihan varmaksi sitä diagnoosia saanut, mutta jos hän saisi ottaa tämmöisen selkäydinpunktion ja ottaa sieltä selkäydin nestettä, niin sillä pystyy varmaksi sanoa, että mikä tauti mulla on. Ja se ei oikein hauskalta tuntunut se juttu, mutta mä sanoin, että okei, otetaan nyt sitten. Ja se otettiin ja sen jälkeen mun piti olla 2 tuntia Britsillä makaamassa ihan hiljaa liikkumatta. Ja mä jatkoin siinä sitä, mitä mä olin koko päivän kulkenut ihan tietoisesti, vaan niin kuin irrottanut niin kuin itseäni tästä maailmasta ja sen huolista ja vaivoista. Ja yhtäkkiä jossain siellä sen 2 tunnin aikana tapahtui semmoinen ihme. Niin kuin mun sisältä olisi tullut semmoinen valon hyöky ja ymmärryksen hyöky ja ilon hyöky, joka niin kuin putsasi. Se vaan niin kuin kävi läpi ja putsasi. Ja mä, samalla kun se tapahtui, niin mä tiesin, että mulla ei ollut enää sitä tautia. Se tauti parani siinä, niin kuin siinä sekunnissa, kun niin kuin mä nyt ymmärrän, niin mä tavallaan yhdyin siihen elämään itseensä. Tai se elämä itse pääsi mun läpi, kun mun sähläävä mieleni ja pelokas mieleni ei ollut siinä kieppumassa sen esteenä tavallaan. Se pääsi läpi ja se putsasi sen taudin pois. Ja mä olin ihan autua siinä Britsillä, makasin ja sen aikaa sitten, kunnes 8:lta tuli se lääkäri ja rupesi sitten sanomaan, että ei nyt vieläkään ihan tiedä, mutta voisiko mä kuitenkin ottaa sitten vaikka 10 päivän kuurin ja muuta. Ja mä koitin vähän selittää, että mitä mulla oli tapahtunut, mutta eihän se mennyt jakelu. Ja sanoin sitten, että voin mä sen 10 päivän kuurin ottaa, ettei se haittaa, että mä en niin kuin pikku antibiooteista kovin pahasti mene sekaisin. Mutta mä niin kuin tiesin, että mä olin parantunut ja sitten kun se lääkäri vielä sitten sanoin, että katsotaan vielä niitä renkaita tuossa sun jalassa, ja mä nostin lahjetta, niin siellä ei ollut paljon mitään enää jäljellä. Et siinä niin kuin sen, oliko siinä nyt sitten tunti ehkä mennyt, niin se oli jo niin kuin fyysisesti jo parantunut se vaiva kanssa. Kyllä. Ja mä lähdin siitä kotiin, ja parin seuraavan päivän aikana se niin kuin halvaantuminen lähti pois, ja sitten siihen tuli vielä tämmöinen kiirastuli, että 2 viikon päästä sairaalasta soitettiin, että nyt meillä on ne testit, että tuu nyt heti tänne, ne tulokset on tullut, että tuu tänne, että nyt on akuutti paikka. Ja mä sitten menin ja siellä oli toinen lääkäri, joka oli sairaalan niin kuin erikoistunut tähän Borrelia-juttuun. Tämä rouva katsoi kovin vakavasti mua ja sanoi, että kuule, sulla on nämä, onko se CPR vai CRC vai CPR-tulehdusarvo. Tulehdusarvo, niin ne oli jossain yli 300. Että on niin paha paikka, että nyt heti tuonne osastolle ja pannaan tiputukseen ja aloitetaan hoito. Ja mä sanoin sille, että ei kun mä oon parantunut, että mä parannuin, että mä koin tällaista ja tällaista silloin, mä olin sairaalassa. Eihän se taaskaan mennyt jakeluun ja me vähän vänkättiin sitten sen naisen kanssa siinä. Ja se lopulta keksi, että no voitaisiko me ottaa edes ainakin uusi koe sitten. Ja sitten otettiin uusi koe ja jonkun päivän päästä mä sain tietää, että mulla on ihan normaali veriarvo. Mm. Eli ne hirmuiset 300 tulehdusarvo
jutut silloin, jotka oli todella ollut silloin, kun mä olin sairaalassa, niin niitä ei ollut enää, ne oli hävinnyt. Ja se oli sellainen kuoleman ja pelon kohtaamisen semmoinen korkeakoulu mulle ainakin, että se toimi ja siellä oli se elämän ihme siellä, joka niin kuin hoiti homman, kun mä annoin sen hoitaa homman, kun mä en pelännyt. Kyllä, kyllä. Onko sinulla muita tällaisia erikoisia kokemuksia, jotka ei oikeastaan mahdu tähän meidän normaaliin elämänpiiriin, jos tätä meidän tieteellistä maailmankuvaa niin ruvetaan vertauspohjana pitämään? Onko tämmöisiä kokemuksia muuta? Miten mä nyt sen sanoisin? On mulla semmoisia valaistuskokemuksia ja muita jotakin, mutta nämä niin kuin, onko ne, niin kuin mä ne ymmärrän, niin monesti tällaiset erityiset kokemukset, ne on niin kuin sellaisia välähdyksiä jostakin, joka me saadaan niin kuin näky ja myös kokemus. Mä olin varmaan niin kuin 2-3 viikkoa. Pari viikkoa ainakin. Mä olin ihan toisessa niin kuin valaistuneessa tilassa ja sitten kun mä putosin siitä takaisin, niin se oli aikamoinen niin kuin järkytys, kun mä luulin, että nyt tämä on hoidettu tämä homma, nyt tämä on kaikki, nyt Rahikainen on ymmärtänyt kaikki. Sitten yhtäkkiä se vaan niin kuin sit lähti niin kuin suli kasaan. Ja, anteeksi. Suli kasaan. Niin se tavallaan suli kasaan ja silti se oli tosi totta. Mä tiedän edelleen, että se oli ihan totta se kokemus. Ja sitten taas niin kuin putosi siihen normaaliin, siihen pelkojen ja egon muokkaamaan todellisuuteen. Mutta mä otin sen siitä niin kuin sellaisena, että se minkä mä koen siinä valaistumisen tilassa, niin se on se, mikä on se normitila. Se on se, mihinkä me kuulutaan. Ja sitten mun tehtävä on niin kuin käydä näiden pelkojeni läpi, katsoa ne, niitä ei voi ohittaa. Et se on meillä semmoinen, me mieluusti ohitettaisiin ne pelot, mut kun ne alitajuiset pelot, jos ei niitä ohittaa, niin kuin jos ne ohittaa, niin sä just saat tämmöisiä näkypaikkoja, ja sitten se, kun meidän luonnollinen tila on olla rakastava ja iloinen ja täynnä sitä elämän ihmettä. Ja vaan ne meidän pelot, kullakin vähän erinäköisenä, mutta niin ne pitää niin kuin meidät poissa siitä. Ja mitä me voidaan, me ei sille voida mitään sille elämän ihmeelle, se on vaan. Mutta me voidaan niille omille pelkorakenteille, eli me voidaan niin kuin rohjeta katsoa ne ja kohdata ne, jotta se meidän ihanuus, meidän yhteinen ihanuus, se on sama elämä sinussa kuin minussa, se pääsee läpi. Että se on niin kuin se oppi tästä. Kyllä, kyllä. Mä otan muutamia kysymyksiä tuolta chatin puolelta taas. Eli täällä on tämmöinen, Arja kysyy tällaisesta, että miten läsnäolon voima vaikuttaa? Tästä ollaan nyt jo hieman vähän avattukin tätä, mutta tämän läsnäolon voiman vaikutuksia, sulla on varmaan Eckhart Tolletkin tuttuja ja niin edelleen, mutta mitä sä itse ajattelet tästä läsnäolon voimasta ja miten se niin kuin vaikuttaa elämässä ja sun elämässä? Siis se on just se, niin kuin mitä mä tuossa ennen taukoa sanoin, että se on se elämän kenttä, se elämä itse, joka on koko ajan läsnä. Ja kun mä olen kohdannut mun pelkoni, niin se pääsee niin kuin suoraan mun kautta läpi. Mä voin olla läsnä elämän kanssa tai mä olen yhtä sen elämän kanssa. Kyllä. Silloin mulla ei ole mitään pulmia ja silloin mulla on vaan niin kuin asioita, jotka tulee tässä elämän liikkeessä vastaan. Ja mä teen niin kuin, toimin niissä sen mukaan, mitä mä voin tehdä. Ja ei ole niin kuin sinällään jotain omaa kauheasti pyrintöä sinne tai tänne, vaan mä luotan siihen, että se iso kenttä, johon minä kuulun ja sinäkin kuulut, niin se ohjaa ja tuo mun eteeni ne ihmiset ja ne tapahtumat, jotka sen ison kentän eduksi, meidän yhteiseksi eduksi ovat tärkeitä.
Enää ei tarvitse niin kuin rahikaisen koittaa pyristellä, että minäpä haluan, minäpäs pelastan maailman ja minäpäs teen ja vien nämä kaikki nämä muutkin ihmiset mukana, niin ei tarvii. Vaan mä voin niin kuin luottaa siihen läsnä olevaan elämänkenttään ja olla itse läsnä siinä. Ja se kertoo, se näyttää mulle tien, se näyttää kulun, joka on niin kuin tälle kokonaisuudelle edullisin ja parhain ja yksinkertaisin ja rakastavin ja iloisin. Se on se. Ja se läsnäolo on vaan mahdollista silloin, kun se menneisyys, tulevaisuus, kieppi päässä on niin kuin käyty loppuun ja huomattu, että ei siellä ollut mitään. Että mä niin kuin on tyhjä. Vain tyhjä voi olla läsnä. Jos on pää täynnä, niin ei voi olla läsnä. Vaikka se elämä onkin läsnä. Se on se ihme siinä, että se ihme on aina meissä, mutta me ei huomata sitä. Me niin tavallaan työnnetään se pois sillä kaikilla pyrinnöllämme, sillä vanhalla kamalla, jota me pyöritetään päässämme jatkuvasti. Mutta se saa loppua, eikä me siltikään hävitä. Häviääkö ego kuolemassa? Vai onko ego mukana vielä kuoleman jälkeenkin? No ekohan se meidät jallittaa näihin elämästä toiseen. Se on sen ekon. Ego ensinnäkin vie meidät kuolemaan, kun se niin kuin pakottaa meidät näihin pelon mukaan toimimaan. Ja siksi me kuollaan. Mehän ajetaan niin kuin kehomme loppuun, niin kuin sä ajaisit sun autossa tai moottoripyörässä. Kohtelisit sitä huonosti, et vaihtaisi öljyä eikä muuta, niin me ajetaan kehot loppuun, koska se ego vimmaisesti niin kuin haluaa niitä omia kokemuksia ja muita. Ja sitten se niin todistaa olevansa oikeassa, kun se saa meidät niin kuin tappamaan itsemme tavallaan, vaikka me ei tehdä sitä myrkyllä ja veitsellä, vaan me tapetaan niin kuin itsemme sillä kiireellä ja stressillä. Ja se on silti niin kuin hidasta itsemurhaa sen egon vuoksi. Ja siinä se ego jää jäljelle, koska sehän se hulluus on tässä, että jos mä teen itsemurhan, mä vedän kaulan itseltäni poikki, niin se hulluus jää jäljelle, vaikka keho kuolee. Sä et koskaan pääse niin kuin itsesi tappamalla, niin sä et pääse eroon siitä, mikä sut tapatti. Niinpä, niinpä. Ja se on niin kuin surullisen tyhmää, että niin kuin tapattaa itseään ja tappaa itseään joko hitaasti tai nopeasti. Että se ego, niin kuin ego tappaa kehon ja jää itse jäljelle ja sitten nappaa uuden kehon, uuden vauvan, jonka se saa siihen samaan kieppiin mukaan sitten taas. Ja se on aika surullinen tarina loppujen lopuksi. Että tämä jälleen syntyminen on niin kuin egon jälleen syntymistä, egon hulluuden toistumista. Se on niin kuin tämmöinen oravan pyörä just, josta puhutaan. Että se egon kuolema tai tyhjentyminen, niin se ei voi tapahtua muuta kuin tässä läsnäolossa, tässä hetkessä, tässä kussakin hetkessä ja vain nyt. Ja tapahtuu sillä, että se elävä olento, joka minä olen, ei enää reagoi niihin ekon muistoihin ja ekon vaatimuksiin ja karmallisiin odotuksiin ja muihin, vaan mä tajun, että mun ei tarvi noudattaa näitä tämmöisiä impulsseja, joita pää on täynnään ja muistoja. Ja se on se ekon kuolema, että mä en enää anna sille henkeäni. Mä en enää syötä sitä omalla elämän energiallani. Mä en enää kuole sen vuoksi. Toinen sellainen tärkeä ja myös chatissa esille tuleva ekon lisäksi siis tärkeä asia, minkä luonnetta pohditaan, niin on intuitio. Mitä ajattelet intuitiosta? Mitä se sinulle merkitsee? Mitä se on sinun ajattelumaailmassa? No intuitio on oikeastaan just sitä, että sä oot avoin siinä tilanteessa. Niin kuin ihminen, joka on luovassa tilassa. Mä kirjoitan, mun tytär maalaa, sinä teet näitä videoita ja muuta. Silloin kun sä oot niin kuin läsnä, se on se läsnäolo,
mahdollistaa intuition. Tai intuitio on nimi sille, mikä voi tapahtua silloin, kun me ollaan läsnä. Me saadaan niin kuin, me vaan tiedetään ilman, että me pyritään tietämään. Me saadaan viestiä siltä isommalta kentältä sen sijaan, että me saataisiin sitä vaan siltä Rahikaisen vanhoilta muistoilta tai Tahvanaisen vanhoilta muistoilta. Että se on se mahdollisuus aueta. Se on sitä läsnäoloa, se on sitä, ne intuitio, ne on sama asiaa tavallaan vähän eri lailla kuvattuna. Kyllä, kyllä. Syvällisiä keskusteluja, syvällisiä ajatuksia. Otetaan vielä tässä yksi kappale tähän ennen viimeistä jaksoa, ja mä valitsen täältä Joan Osbornea, minkä olet laittanut tästä etukäteislistansa. Ja kappale on One of Us. Kerrotko Joo. hieman tarkemmin, että miksi tämä? Ja sen koko nimi on, että What if God was one of us? Eli mitä jos Jumala olisi niin kuin joku meistä tai kuka vaan meistä? Ja mä muistan, kun mä oon jostain tullut autolla jostakin, autoradiosta kuullut sen, ja mä olin ihan äimänä, kun mä kuulin sen kappaleen, koska se on niin kaunis, se on niin, niin kuin sydämestä laulettu. Ja sitten se viesti on niin ihmeellinen, niin kuin se, että tosiaan niin kuin ymmärtää, että me tosiaan kaikki, meissä kaikissa on se sama elämän ihme, se sama jumaluus. Ja se on niin kuin, what if God is all of us? Mutta siinä on sitä samaa henkeä. Musta se on tosi kaunis ja tärkeä kappale, että vaan soimaan. Selvä, näinpä teemme. Se oli kaunis kappale ja siinä on hieno sanoma. Klaus, sinulla olisi siellä runo valmiina. Kyllä vaan. Mulla joku ystävä pyysi, että mä jonkun runon lukisin tälle, ja mä ajattelin, että tämä olisi semmoinen hieno sopiva runo tähän. Se nimi on Velan periaate. Me elämme maailmassa, jossa kaiken muun kaatuessa velat jäävät, rahavelat ja tunnevelat. Jos poistamme kaikki rahavelat, maailmamme rakenteet sortuvat. Jos otamme pois kaikki tunnevelat, persoonallisuutemme rakenteet kaatuvat. Jäljelle jää vapaus menneisyytemme kahleista. Vapaus, jota olemme kaivanneet. Vapaus, jota olemme pelänneet. Vapaus, joka on aina ollut meidän. Miksi valitsit juuri tämän runon? Musta se on niin hirveän totta. Se on niin, niin kuin julman kirkkaasti totta, että niin kuin tätä ulkoista maailmaa, tätä fyysistä maailmaa hallitaan veloilla, rahaveloilla, joissa jännästi, vaikka muut sortuu, niin ne velat ei koskaan, niin kuin, ne ei koskaan vanhene. Me hyvin vaikeasti ihmiset pääsee konkurssissakaan eroon veloistaan, että niin kuin, ne seuraa niitä ihan melkein loputtomiin. Jopa niin, mä luin justiin, että ihmiset niin kuin, käy niin, että niin kun ihmiset kuolee, niin ne perikunta ei saakaan niin kuin, mitään arvokasta muuta kuin velat. Ne jää jopa, niin kuin, se peritäänkin ne velat. Et ne menee niin kuin, se joka pelo, niin kuin, näitä velkoja hallitsee, niin se voittaa aina tässä pelissä. Ja mä itse asiassa löysin jostain tämmöisiä vanhoja tietoja siitä, että joskus kaksoisvirtain maassa Persiassa muinoin on ollut semmoinen tapa, että velat on niin kuin nollattu. Et siellä on kanssa ollut ne rikkaat, jotka on pystynyt, joilla on ollut varallisuutta, ne on pystynyt lainaamaan ja sitä kautta rikastumaan lisää. Mutta sitten aina niin kuin tämmöisen, olikohan se 50 vuotta tai jotain sellaista, sitä luokkaa se oli, niin 50 vuoden jälkeen niin kaikki velat niin kuin nollattiin. Että sä sait pitää
tilanne vaan niin kuin pysäytettiin, että ne, jotka oli velallisia, ei ollut enää velallisia, mutta sulla oli se varallisuus, mitä sulla oli kertynyt, ei sulta pois otettu, mutta ne niin kuin vapautui ne velkaorjat. Ja aloitettiin uudestaan ja sillä lailla se pysyi niin kuin tietty järki siinä hommassa, mutta nykyäänhän tämä velkaorjuus alkaa olla niin kuin semmoinen normitila. Miten monella ihmisellä tässä on, niin kuin on 100 ja 200 ja 300 000 velkaa, jonka edestä sitten juostaan siellä oravan pyörässä ja maksetaan niitä velkoja, vaikka korot ei välttämättä kauhean isoja just on nyt, mutta onko ne sitten nousemaan päin, voi olla. Mutta niin kuin, se velka on se koura, jolla maailmaa hallitaan. Ja sitten toisaalta mekin kannetaan näitä tunnevelkoja. Ajattelen nyt, miten helposti mua on joku loukannut, niin mä kannan sitä, joku saattaa kantaa sitä niin kuin vuosikymmeniä. Että silloin sinä sanoit näin, tai silloin sinä teit näin, tai silloin sinä et nähnyt minua. Ja me kannetaan niitä velkoja ihan loputtomasti. Ja ollaan itse sen kantamamme velan vankeja. Mähän on niin kuin, mä olen, jos mä koen, mä kannan niin kuin jonkun tunnevelkaa, niin silloin mä itse niin kuin rasitan itseäni ja teen itseäni vähemmän vapaaksi. Mä niin kuin sen menneisyyden joku tapahtuma, joka on joskus tapahtunut, niin se hallitsee mua edelleen. Ja se on surullista ja se on totta. Että tässä on niin kuin nämä molemmat tunnevelat ja rahavelat, ne on tosi isossa niin kuin osassa meidän maailmassa. Ja niistä syntyy se murhe, jota me koetaan puoli ja toisi. Niistä niin kuin vapautumisessa on se ilo, jota me kaikki kaivataan. Se todellinen hyvinvointi, jota ei pelkkä raha ja rahapelit koskaan voi tuottaa, vaan se on syvemmällä se onni, jota elävä olento ihminen kaipaa. Kyllä vain. Kyllä vain. Tässä nostan ihan taas toiseen aiheeseen kysymyksen tuolta chatista. Eli Tottis X kirjoittaa, että Klaus nosti esille kehon eräänlaisena kulkuvälineenä täällä maan päällä. Mikä on hänen näkemyksensä, miten nopeasti jälleen syntyminen tapahtuu maallisen kuoleman jälkeen? Tulipas haasteellinen kysymys. Joo, mutta sitten se on niin kuin... Onko tämä vähän niin kuin toiveissa, että ei tarvitsisi enää tulla? Niin, siis siinä on semmoinen juttu, niin kuin tämä vanha termi karma, joka sanoo, johtuu siitä, että sä oot tehnyt jotain karmeita joskus. Sä koet, että sä oot tehnyt jotain karmeita. Ja sitten sä koetat niin kuin tehdä jotain hyvää sen vastakohdaksi. Niin se pakkomiele tulee siitä. Sitten monella ihmisellä niin kuin sen elämän liikuttava voima on joku alitajuinen paha teko, jota halutaan korjata nyt sitten tällä uudella kierroksella. Ja niin kauan kuin siellä on tämmöinen karmanjälki, niin silloin me vaan niin kuin tullaan väkisin takaisin tänne. Ei sieltä pääse niin kuin se niin sanottu taivas, johon me täältä useimmiten kuollaan, niin ei se mikään vapaa tila, se on vaan tämän heijastus. Siellä on omat niin kuin tämän näköinen maailma sielläkin olemassa. Ja se on niin kuin tämän heijastus, se on keinotekoinen mielenkuvitelma, josta niin kuin ainoa tapa vapautua siitä on tulla tänne ja kohdata se koko paska täällä kerralla ja kunnolla. Mutta harva meistä siihen niin kuin ryhtyy ja halukaan, koska me halutaan jatkua. Me halutaan jatkaa sitä omaa identiteettiä, sitä minua, sitä rahikaista ja tahvanaista ja virtasta ja peltosta ja mitä niitä nyt sitten onkaan. Ja se jatkuvuuden kaipaaminen ylläpitää sitä kiertoa ja ylläpitää tätä kärsimystä. Ja sitten miten nopeasti se tapahtuu, että sä tuut tänne takaisin, niin mä uskon, että siitä on mitä moninaisimpia variaatioita, mutta niin kuin muutamasta kymmenestä vuodesta, jopa sitten ihan muutaman vuoden jaksoihin, varsinkin silloin, jos lapsi kuolee,
niin mä uskon, jos vauva kuolee, niin se saattaa tulla ihan seuraavalla kierroksella siinä heti uudestaan siihen samaan perheeseen. Että se voi käydä nopeasti, tai sitten siinä voi mennä muutama 10 vuotta, kun niin kuin pohdiskelee hommansa ja miettii, ja sitten tulee vaan se yhtäkkiä se, mutta ei, kyllä mun nyt sitten täytyy kuitenkin. Ja sitten hypätään tänne ja huomataan olevamme jonkun pienen vauvan olennossa niin kuin jumissa. Ja sitten taas odotellaan, että kasvetaan siitä sillä lailla aikuiseksi, että ne karman jäljet niin kuin aktivoituu. Et siellä on se, vaikka lapsi on niin viattoman näköinen siinä lähtöjään, niin siellä on kuitenkin se ohjelma, se sieluohjelma on siellä jo olemassa. Se, minkä murheen kanssa sä kuolit edellisellä kierroksella, niin sen kanssa sä synnyt sitten seuraavalle kierrokselle. Se on se murhe, joka kulkee isältä pojalle ja ihmiseltä itselleen niin kuin tässä ajassa. Ja se ei ole mitään kaunista, se on ihan turhaa. Mut me ollaan niin kuin, me jopa niin kuin halutaan syntyä uudestaan, koska me luullaan, että mä olen jotenkin tärkeä. Että mä olen jotenkin ainutlaatuinen, niin kuin, kun se ainutlaatuisuus ja suuruus minussa on, niin kuin, se on se näkymätön ja se on se tavallaan olematon elämä itse sinussa ja minussa, joka on se suurin minussa. Mutta sillä ei ole hahmoa. Ja me kuullaan tavallaan kehon orjia. Me nähdään asioita vaan kehon kautta ja kehon aistien kautta. Niin me halutaan aina hahmoa, me halutaan aina jotain vähän konkreettista tai jotenkin tuntuvaa. Niin meitä pelottaa se hahmottomuus ja se muodottomuus, joka on meidän todellinen olemus. Mä en ole yhtään mitään loppujen lopuksi. Tai sitten mä oon ihan kaikki. Tai molemmat yhtä aikaa. Se on vähän hurja paikka. Mutta se on se ainoa vapaa paikka meille kaikille. Kyllä. Jälleen syntyminen, niin kuten sanoit tässä, niin sehän on myöskin sitä velan maksamista, kun me otetaan taas sitten ne asiat uudelleen käsittelyyn, mitä me jää tiedellisessä elämässä velkaa tavallaan näissä meidän niin kuin sielullisissa kehitysjutuissa. Ja haluan tuoda tuolta chattihuoneesta niin runon, jonka on Pekka Tiussa kirjoittanut tähän velkaan liittyen. Elämänsä velkaa, kokemuksensa hukkunut. Oi Jumala, olentoni, kasvoton haltijani, olenko sinun velkaasi? Rakkautesi on kärsimykseni ja vapauteni, sinun turvaan ja sinun huudan, olenko sinussa velka? Se on ihan... Hieno, hieno. Kiitokset Pekalle siitä. Klasu, nyt on tässä... Saanko mä tähän, vielä tähän velkaan liittyen yhden jutun sanoa? Meinasin just sanoa, että tämä on nyt sun loppuaika, että saat käyttää sen niin kuin haluat. Okei. Okay. Tämä velkajuttu, niin se on meidän kuvitelma vaan. ei sitä oikeasti ole. Se jumaluus, se rakastava kaikkeus, niin se ei ole koskaan, niin kuin, se ei ole koskaan suuttunut meille, se ei ole koskaan niin kuin pahastunut meille. Eikä se koskaan odottanut meiltä yhtään mitään, se on aina vaan rakastanut meitä. Ja kaikki nämä velat, ne on niin kuin meidän kaksijakoisen mielen, hyvä, paha, kaunis, ruma, niin siitähän se velka vaan voi syntyä. Ja niin se on meidän kuvitelmaa, ja me muka, ja me koskaan saada sitä, jos kato, kun ollaan tämmöisessä materiaan kiikussa, joka kulkee hyvä, paha, kaunis, ruma, velka, vapaus, da-da-da. Se kiikkuu vaan, mutta se ei koskaan niin kuin valmistu. Ja jos sä saat tavallaan velat maksettua, niin sitten tulee jotain, sä teet sen velkaa maksaessa, tapahtuu jotakin, jos tulee uutta karmaa johonkin toiseen suuntaan, ja sitten taas mennään. Et se, niin kuin, se on tavallaan se vapauteen herääminen, tai läsnäoloon herääminen tarkoittaa sitä, että sä näet sen molempaan, niin kuin sen hyvän ja pahan niin kuin harhaisuuden siinä. Sun ei sen rakkauden, joka Jumalalla tai elämällä itsellään on sua kohtaan, niin sen vastaanottamiseksi sun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Ja se on vaikea meidän niin kuin velalliseen päähämme tai velallisena. Me ollaan totuttu niin kulkemaan velallisena, niin raha kuin tunnevelkaisena, että me ei niin kuin vaikea ymmärtää sitä, että ihan oikeasti voisiko se olla niin.
mutta se on just niin, ja se, niin kuin, se, niin kuin se, mitä me kaivataan, on se, että me huomataan, että ei ole mitään velkaa. Ei koskaan syntynyt mitään velkaa kuin meidän omissa kuvitelmissa, ja tämä jälleen syntyminen vaan niin kuin ylläpitää näitä meidän kuvitelmia, jotka ei johda minnekään. Ne on vaan semmoista kieppua ja kieppimistä. Ei. Miten voisi olla niin läsnä, että huomioon, että ei ole mitään hätää, ei ole mitään velkaa. Ja mä voisin lukea vielä toisen runon tähän loppuun. Ole hyvä. Joka on tämmöinen vähän pitempi ja joka on ehkä just sen elämän tai Jumalan äänellä, joka haluaa sanoa, että tosiaan ei ole, mitään ei puutu, ei ole koskaan puuttunut. Minä olen kaikki se, mitä minä olen. Kaikki, mitä olen aina ollut. Minä olen isä, jossa jää kelluu. Minä olen taivas, jossa pilvet kokoontuvat. Minä olen poika, joka kaikille paistaa. Minä olen maa, kaikki mikä siinä kasvaa. Minä olen taivas, joka tähtiä kantaa. Kaikki se minä olen, niin kuin olen aina ollut. Kaikki se minä olen, sinä ja minä. Minä olen elämä itse. Minä olen sekä luoja että luotu. Olen kaikki, mikä on koskaan ollut. Kaikki, mikä koskaan voi minussa olla. Minä olen elämä itse. Olen juuri nyt. Olen tämän hetken elämä. Minä olen. Olen kolkuttanut taivaasi ovea, rummuttanut mielisi rumpukalvoa. Avaa ovi. Avaa ovi. Anna minun astua sisään. Anna sinun tulla kotiin. Kotiin isäsi luokse. Kotiin äitisi luokse. Kotiin sinun itsesi luokse. Kotiin, joka sinä olet. Olen pyhä ja kokonainen. Aina avoin ovi. Olen luomisen musta aukko. Ajan loimessa. Ja taivaasi portti sinussa. Olen elämä itse. Olen luoja ja kaikki luotu. Olen kaikkeus, jota luodaan. Minä olen. Olen kaikki, mitä olen. Kaikki, mikä minussa on koskaan ollut. Kaikki, mikä voi koskaan olla. Minä olen. Olen elämä itse sinussa. Olen elämä itse sinun ympärilläsi. Olen elämä itse kaikessa, mikä on. Ei ole olemassa hyvää eikä pahaa. Ei korkeaa eikä matalaa, ei ole muuta kuin minä, ei muuta kuin sinä minussa. Mitä tahansa valitset, minä siunaan sen ja annan sen sinulle. Mitä tahansa ajattelet, se on jo sinun, jo täynnä minun rakkauteni ainetta. Minä olen yksi sinun kanssasi. Sinä et koskaan voi olla mitään muuta kuin minä. Sinä et koskaan luo mitään, mikä ei olisi minusta, minussa ja minun. Sillä minä olen yksi ja ainoa, alku ja loppu, minä olen. Kiitoksia Klaus Rahikainen. Tämä oli oikein hieno iloita tästä taas pitkästä aikaa Klasun kanssa. Ja kiitoksia myös teille yleisölle, että olet hyvin monilukuisena tänään paikalla ja käynyt erittäin hienoa ja korkeatasoista keskustelua chatissa, ja tällaista on aina mukava seurata. Sunnuntaina palaamme taas aiheeseen kello 21. Silloin meillä on ihmeiden oppikurssin yksi kouluttajista Aira Sahakangas yölähetyksessä, ja tiedossa on varmasti myöskin silloin mielenkiintoista ja tuhtia tavaraa. Joten lähdetään tästä omille teillemme, ja täältä tulee vielä viimeisenä Klaus Rahikaisen toimus Piirpauke, soi vienosti murheeni. Soitto todennäköisesti. Kyllä, kyllä. Kiitoksia kaikille ja kiitoksia Timo. Kiitoksia kaikille.